Rami, sovitaanko, että et kysy yhtään kysymystä politiikasta? Mä en voi lupaa, mitä musta tuntuu, että saattaa mennä työmarkkinajärjestöihin. Mutta joo, tänään tosiaan aiheena on jotain muuta kuin politiikkaa ja taloutta. Me puhutaan vaihto-opiskelijavuodesta ja vaihtajana olemisesta ja vaihto-oppilasvuoteen liittyvistä kokemuksista. Ja meillä itse asiassa on kaksi kokemusasiantuntijaa, tai ehkä pitäisi sanoa jopa kolme, koska kai mä voin tähän itsenikin laskea. No kyllä sä voit. Meillä on siis Mari Mäkinen ja Risto Lyytikäinen, tervetuloa. Kiitos. Otetaan ihan alkuun vielä tähän, että missä te olette ollut vaihtarina ja milloin? Joo, mä oon ollut vaihto-oppilaana Kanadan Quebecissa, Quebec Cityssä vuonna 2008 lähin, eli 2008-2009. Ja mä olin Japanissa, Hokkaidon saarella siellä pohjoisessa, Obihiro-nimisessä pienessä kaupungissa, tai oikeastaan siinä vieräisessä kylässä, Otofuke-nimisessä kylässä, siellä 2003-2004. Joo, ja mä tosiaan oon ollut Jenkeissä 04-05, semmoisessa osavaltiossa kuin Delaware. Ja lyhyt pohjustus tähän jaksoon. Me kaikki siis kolme ollaan oltu AFSn kautta vaihtareina ja myös ollaan oltu niin kuin AFSn aktiiveja. Eli sitten vaihtarivuoden jälkeen ollaan oltu järkkäämässä leiriä ja oltu sitten vaihtariorganisaation toiminnassa mukana. Mutta me ollaan pikkasen menty ristiin, että nyt tuossa just ennen nauhoitustakin, kun puhuttiin, että vaikka Risto ja Mari molemmat olette ollut aktiiveita, niin me ei itse asiassa välttämättä aikaisemmin olla kolmeen Pekkaan nähty samaan aikaan. Ei olla, että mä tunnen sut ja sä tunnet sitten Mari sitä kautta. Joten ei. Me käytännössä tunnetaan. Joo. Mutta joo, tänään tosiaan ajatus oli se, että voitaisiin puhua siitä, että mikä ylipäänsä on saanut kiinnostumaan vaihtariksi lähtemisestä ja sitten, että minkälaista tämä vaihto-opiskelija tai että minkälaista niin kuin vaihtarivuoden aikana on ollut. Mutta kans sitten mennä siihen, että mitä kaikkea siitä vaihtarivuodesta on saanut irti. Että jos ajattelee, että nyt siitä, kun me ollaan oltu kaikki vaihtareita, niin kaikilla siitä on jo yli 10 vuotta. Ja voi vähän pohtia, että millä tavalla tämä vaihtarivuosi sitten on heijastunut omaan elämään. Mutta mennään vielä tähän alkuun, että muistatteko te, että milloin teille on tullut ensimmäistä kertaa se ajatus? Tai onko muistikuvaa siitä, että milloin on ensimmäisen kerran tullut se ajatus, että hei, mä halusin lähteä vaihtariksi? No mulla oli se, että mä oon meidän perheestä kolmesta lapsesta keskimmäinen ja mun isosisko lähti ensin vaihto-oppilaaksi, hän lähti Italiaan. Ja se oli oikeastaan semmoinen hetki, että siinä kohtaa vaan niin kuin olettiin, että itsekin lähtee. Että siinä vuosituhannen alussa 2001 vai mitä oli, niin sitten tiesi, että itsekin lähtee ja tiesi aika nopeasti myös, että mihin haluaa lähteä. Tiesi vaihtoehdot, niin että mä halusin mahdollisimman kauas paikkaan, mistä kieltä ei osaa ja tiesi, että Japani. Että se oli, niin kuin, oli jo silleen siellä koko ajan olemassa. Että siinä ei kauheasti silleen ajatellut asiaa tai tullut semmoinen omana ideana se asia, vaan että se oli vaan, että niin kuin, olettiin, että lähtee. Ja tällä tämä elämä menee. Joo. Että kaikki perheen lapset on käynyt vaihto-oppilana myös AFSen kautta. Että sillä tavalla. Joo. No mulle tulee mieleen ehkä kaksi asiaa, joista toinen on täysin irrationaalinen syy lähteä vaihto-oppilaaksi. Toinen on sitten sellainen, niin kuin, joka käy ehkä vähän enemmän järkeä. Mutta mulla oli yläasteella sellainen opettaja, jota mä fanitin tosi paljon ja se oli ollut silloin Ranskassa vaihto-oppilaana niin kuin hänen nuoruudessaan ja sitten hän aina kertoi sellaisia ihan järjettömiä tarinoita niin kuin jostain, että oli istunut jossain ruokapöydässä jouluna 3 tuntia ilman, että oli oikeasti ymmärtänyt sanaakaan siitä, että mitä siellä keskusteltiin ja sitten jotenkin, miten nyt 15-vuotiaana niin kuin idolisoi tuollaista jotain henkilöä, niin aikuisempaa henkilöä, niin sitten mä ajattelin, että ei vitsi, että mäkin haluan tuollaisen kokemuksen, niin musta tulee niin kuin Alison ja tällainen. Niin se tulee mieleen. Ja sitten toinen on siis, again, täysin irrationaalinen juttu, mutta mä oon siis Kaarinasta kotoisin alun perin Turun lähistöltä ja mä oon asunut muutenkin ulkomailla tai olin asunut ennen kuin mä lähdin vaihto-oppilaaksi ja silloin, kun meidän äiti eka kertaa ilmoitti, että nyt me muutetaan ulkomaille, niin hän ilmoitti, että me muutetaan Tokioon. Ja mun ensimmäinen reaktio oli, että okei, no mutta ainakaan me ei muuteta Helsinkiin.
Että mulla oli jotenkin sellainen, mä en tiedä, että pystyykö muut ihmiset samaistua tähän, mutta mulla oli jotenkin sellainen fiilis, että niin kuin Helsingissä kaikki on pelottavaa ja kaikki on niin paljon parempi kuin minä ja joku tällainen ihan hullu fiilis. Niin sitten mun mielestä Tokio oli niin kuin paljon turvallisempi vaihtoehto siinä vaiheessa. Ja sitten kun piti miettiä niin kuin, tai alkaa pohtia tätä vaihtoon lähtemistä, niin mä jotenkin keksin, että kun me oltiin sitten 15-vuotiaana muuttamassa takaisin niin kuin Suomeen, niin sitten mä keksin siinä, että ei vitsi, että mähän niin kuin lähden vaihto-oppilaaksi, niin sitten mun ei tarvitse muuttaa sinne Helsinkiin. Tai että mulla on tällainen niin kuin pakoreitti tästä Helsinkiin muuttamisesta edelleen. Ja siis täysin epärationaalista ja nykyään olen siis helsinkiläinen ja kaikki helsinkiläiset on aivan ihania. Joten siinä ei ollut mitään järkeä, mutta nämä kaksi juttua tuli jotenkin mieleen, että miksi. Joo. Jos miettii sitä omaa lähtemistä, niin mä muistan hämärästi, että ennen vaihtovuotta siis joitain keskusteluja on käynyt vanhempien kanssa. Ja kun omien vanhempien kummityttö aikanaan kävi Jenkeissä, niin sitten jotenkin musta tuntuu, että omat vanhemmat sitten jossain vaiheessa ikään kuin alkoi puhumaan siitä, että hei, että mitäs sitten taas, että voisiko tämmöinen olla. Tosi nyt mä en ole ihan varma, että mistä se aloite ikään kuin on ensimmäisen kerran tullut. Ja sitten jossain vaiheessa, että muistaa, että on vaan joku semmoinen muistikuva, että no nyt on sitten jossain vaihtarijärjestöön toimistolla sitten kuuntelemassa niistä asioista ja sitten on itse jossain vaiheessa ikään kuin tentattavana tai tämmöisessä haastattelussa. Mutta se, että mikä on ollut se polku, joka on johtanut siihen, niin että mäkään eikä kauhean tarkasti sitä itse muistaa. Kyllä mä nyt niin kuin muistan sen niin kuin kohdan, missä mä niin kuin päätin siihen, että minne mä lähden ja näin poispäin. Se oli se, kun käytiin hakea siskoa lentokentältä, kun se tuli takaisin ja sitä äiti, mä istuin siellä takapenkillä autossa ja sitä äiti vaan kysyi, että no Risto, minne sä lähet vaihto-oppilaaksi? Ja sitten se oli nyt Japani. Se on niin kuin tämmöinen, että nopeasti päätetty siinä. Se on niin kuin tietenkin Japani kiinnosti silloin aika paljon muutenkin niin kuin kulttuurina ja tällä tavalla. Harrastin ala-asteella judoa muutaman vuoden ajan ja sitten sieltä jotenkin jäi semmoinen, että haluaisi mennä sinne, kun sitä kuitenkin sitä kulttuuria tuli paljon sitten siinä niin kuin harrastuksen mukana vähän nähtyä, niin se jäi sitten kiinnostaa ja sitten pääsinkin, vaikka kyllä siinä vaiheessa näistä judoa harrastanut, kun siellä olin. Mutta toikin on aika siistiä, että sä oot lähtenyt sillä fiiliksellä tavalla, että mä haluan just tonne Japaniin ja mulla on niin kuin joku päämäärä, miksi mä haluan mennä kokemaan tämän kulttuurin. Joo. Kyllä paljon myös siinä niin kielessäkin oli sit sitä, että niin miettii, että niin vaihtoehtoja, mitä siinä kohtaa oli aika paljon, niin oli paljon niin englanninkielisiä maita. Sitten mä siinä kohtaa itse ajattelin, että mä osaan englantia ihan riittävän hyvin, että mua ei kiinnosta se. Sitten olisi ollut, että sit kun sisko oli niin Italiassa, sitten mä en niin ihan italian kieli kiinnostaa, että ranska tuntui niin vaikealta jotenkin. Ja se oli. Toisin kuin japani. Japani on yksi helpoimmista kielistä. Se on kai rankattu siellä niin kuin vaikeimpia kieliä joukkoa jossain tämmöisessä kansainvälisessä rankingissa, mutta mietin just, että mä haluan semmoisen, mitä niin kuin aika vähän ihmiset puhuu sitten. Ja sitten se oli niin kuin mukana siinä valinnassa. Aika hyvin meni, kyllä se niin kuin kielenkin oppi siellä, että ei se kovin vaikea loppujen lopuksi se kieli ollut oppia. Että se on niin kuin kielioppinen ja muuten niin aika helppo ja hyvin simppeli. Niin luitko sä sitten ennen Japanin lähtöä Japaniin kuinka paljon? No mä kerkesin, siellä Japanissa se alkaa, lukuvuodet alkaa aina maaliskuussa, niin mun lähtö oli silloin siis niin kuin lukion ensimmäisen vuoden maaliskuussa, eli mä olin reilu puoli vuotta ehtinyt olla lukiossa siinä vaiheessa. Ja meillä oli lukiossa oli valittavissa 4 Japanin kurssia. Mä eihin käydä niistä ensimmäisen. Eli käytännössä se, mitä mä osasin siinä vaiheessa, että mä osasin laskea 10, sanoa hyvää päivää, hyvää iltaa ja näkemiin ja sanoa, että minun nimeni on Risto. That's about it, että mitään muuta ei osannut. Sitten se olikin aika mielenkiintoinen kokemus siinä kohtaa, kun menee maahan, että jossa kukaan ei oikeastaan puhu englantia. Että siellä oli niin kuin AFSen ihmisissä, siellä oli tietenkin muutama semmoinen, joka puhui englantia, mutta niin ne ei ollut silleen niin kuin normaalissa päivässä mukana ollenkaan. Niitä näki 2-3 kuukauden välein. Ja sitten joka toinen viikko tuli amerikkalainen englanninkielen opettaja kouluun, ja se puhuu sitten vähän englantia. Siellä sen koulu- ja koululaisten tai ihmisten englanninkielen tasosta kertoo hyvin se, että siis puhuin paremmin englantia kuin lukion englannin opettaja
siinä kohtaa. Mulla on ihan samanlaiset muistot tästä itse asiassa. Vaikka mä olin Kanadassa, niin siellä Kanadan ranskankielisellä alueella on niin vahva se, että ne haluaa niinku pitää sen ranskan kielen yllä. Ja ne haluaa suojella sitä, että kaikki niinku, siellä ei ole esimerkiksi stop-merkkejä, vaan siellä on niinku ahe, on se, se lukee ranskaksi se stop siinä stop-merkissä. Ja se on niinku tosi vahvasti, pidetään kiinni siitä. Niin jännää kuin se onkin, niin siellä Quebec Cityssä ei jengi puhunut englantia ollenkaan, että ei ne osannut. Mutta mä väitän, että sen takia mä opin ranskan kielen ja sen takia sä opit japanin kielen, koska ei ollut muuta vaihtoehtoa, jos halusi keskustella jonkunkaan. Ei ollut ja mistään televisiosta tai mistään muusta ei kuulu mitään muut kieltä kuin japania. Nyt se on, niin kuin, se on vaan niin kuin jatkuvaa se tulva siihen kielestä, että siinä ei ole mitään oikein, niin kuin, ei pääse mihinkään pakoonkaan sitä. Ja niin kyllä sen oppii siinä. Että, Ja tämä oli vielä aikaa ainakin meillä siis ennen Facebookia. Joo. Vai miten Mari, oliko sulla? No Facebook, mä just liityin Facebookiin tyyliin sen vuoden aikana tai jotain, mutta ei ollut vielä mitään sellaista, että siellä olisi ollut hirveästi kavereita tai mitään tällaista. Joo. Koska just se, että jos halusi suomeksi käydä keskusteluja, niin se oli sähköposti tai sitten ihan puhelin, että ei ollut mitään sosiaalista mediaa vielä tullut. No IRC-galleria oli, mutta siellä ei paljon mitään tämmöistä chattia tai muut voinut tehdä. Ei muutenkaan ihan niin kuin internettiin niin paljon tullut käytettyä siinä kohtaa. Mä kiinnostaisi tietää, jos joku, joka nyt on käynyt niin kuin vuonna 2019 vaikka vaihdossa, että miten erilainen kokemus se oikeasti on ollut, jos vertaa siihen, milloin me oltiin vaihdossa, koska mä en ollut esimerkiksi johonkin 3 kuukauteen vaikka vaan yhteydessä mun perheen kanssa jossain vaiheessa, kun ei se ollut niin silleen simppeli juttu olla yhteydessä. Tuosta pitää tehdä podcasti sitten kakkososaat, johon kutsuu jonkun, joka on vasta hiljattain ollut. Mutta on jännä, mitä sä sanoit tuosta 3 kuukaudesta, koska mulla kans sen jälkeen, kun oli tullut, niin siinä varmaan meni, mä en ole ihan varma, että olisiko ollut 3 kuukautta, mutta ainakin 2 kuukautta, ettei puhunut sanaakaan suomea. Et silloin heti kun pääsi sinne host-perheeseen, niin soitti just silleen ensimmäisen puhelle, että no niin, täällä ollaan, kaikki on hyvin, että ollaan turvassa ja kaikki on ok. Mutta sen jälkeen, niin siis se oli monta viikkoa, ettei puhunut sanaakaan suomea. Ja sit se muistaa vielä siinä, että on hauska juttu, että jossain vaiheessa, että me ollaan jollain sit siellä lukioporukalla autolla liikkeelle jonnekin ja sitten joku sanoo siellä, että hei Rami, sano jotain suomeksi. Ja sitten yrittää muodostaa lausetta, niin ei saa mitään järkevää sanottua. Tai huomaa silleen itse, että hetkonen, että nyt onkin muuten outoa. Että miten mä en osaa puhua mun äidinkieltä? Mä tunnistan ton. Sitten sä yhtäkkiä löydät itsesi vähän niin kuin esittämästä, että sä puhut suomea, mistä ei ole mitään järkeä. Mutta mä muistan kanssa tollaisia tilanteita, että jotenkin kyllä se sitten, niinku, totta kai se tuli tosi nopeasti myös takas, mutta sehän oli ihan hullua silloin, kun tuli takas sieltä vaihto-oppilasvuodesta, kun oli vaan niinku vuoden puhunut sitä ranskaa ja oikein keskittynyt siihen, että sitten jos joku puhuu mulle englantia, joka osasi englantia, niin mä yleensä sitten vaan pakotin sen puhumaan munkaan ranskaa, koska sen takia mä olin sinne mennyt. Ja sitten kun tuli takaisin Suomeen, niin se oli ihan supervaikeeta, että ensinnäkin kun mä olin vielä käynyt sitä ennen kaikki koulut englanniksi, siitä 6. luokasta lähtien, ja sitten oli tämä Ranska-juttu, niin sitten olisi pitänyt puhua suomea, niin se oli kyllä sellaista siansaksa. Mä en tiedä, miten te ymmärsitte mua silloin, kun... Mutta tuo sama kokemus löytyy myös siteltä, että sen loppuvuodesta, tai siellä Jenkeissä, niin mä sain jonkun sähköpostin jostain tyyliin, onko se Suomi, Philadelphia, seura tai joku tämmöinen, että tämä paikka, missä olin siis, niin se oli varmaan silleen, olisikohan ehkä tunnin ajomatkan päässä Philadelphiasta jotain semmoista. Ja oli tullut siis sähköposti, jossa sanottiin, että joo, että me kuultiin, että nyt tällä alueella on vaihtari. Ja vaan silleen, että hei, että vähän siistiä. Sitten siinä oli joku puhelinnumero. Mä soitin siihen sit jonkun ajan kuluttua päivä pari. Ja sit sen henkilö, joka vastasi siellä, se oli naishenkilö, joka siellä vastasi, niin sen ensimmäisen, tai sitten sen jälkeen, kun mä olin soittanut, niin se oli vähän jotenkin hämmentynyt, kun se, että niin hetkinen, anteeksi, kuka sä ootkaan ja kuinka monta vuotta sä oot opiskellut suomea? ja sitten siinä yrittää sanoa, että ei kun mä oikeasti olen suomalainen. Mutta se oli tosi outoa, kun vaan huomasi sen, että
että kuinka heikoksi hetkellisesti se suomen kielen taito oli sen vuoden aikana mennyt. Just sen takia, koska ei sitä käyttänyt. Mulla ei ihan samanlaista muistikuvaa ainakaan ole. Siitä on tosiaan se 16 vuotta, kun se on tehnyt. Se on tullut sieltä takaisin. Mutta mulla aina perhe soitti kerran kuukaudessa. He halusivat aina, että kerran kuukaudessa puhutaan ainakin. Että se oli vanhemmille tärkeämpää ehkä siinä vaiheessa, kun mulle oli. Mutta olihan se kiva, että pääsi puhumaan sitten. Mutta sitten suurta hupia aina se oli, koska niin kuin japanilaisten mielestä ja suomi kuulosti niin oudolta ja hauskalta, että ne aina halusivat, että mä puhuin. Esimerkiksi liikunnan tunneilla aina, niin ne halusivat, että mä vaan niin kuin huutelen siellä suomeksi asioita ja muuta ja näin poispäin. Ja tuli sitten siellä ihan Japanissakin mahdollisuus puhua suomea, että siellä oli se alue, missä mä olin, se kaupunki, niin siellä baseball on tietenkin suurin laji kaikista Japanissa, mutta toisiksi suurin laji siellä, kun siellähän on samanlaista kuin Jenkeissä, että siellä on kouluissa omat joukkueet ja niissä harrastetaan niin kuin urheilulajeja, niin toiseksi suurin siellä oli jääkiekko. Siinä kaupungissa. Okay. Et siellä oli paljon, niin kuin, että munkin joukkueessa oli niin kuin alueen toiseksi paras niin kuin jääkiekkojoukkue. Ja ne oli vähän pettyneet, kun ne kuuli, että niillä tulee Suomesta vaihto-oppilas. Ei siihen, että Suomesta tulee, mutta että tulee suomalainen vaihto-oppilas, joka ei pelaa jääkiekkoa. Siis. Ja sit enemmän ne pettyi vielä siinä kohtaa, kun mä sanoin, että sitten oli Jokohamaan oli mennyt toinen tyyppi, yksi Julius, joka oli jääkiekkoilija. Et siellä ei taas päässyt pelaamaan jääkiekkoa. Mutta sitten oli semmoinen yksi turnaus siellä, että Sapporosta tuli suomalainen erotuomari. Sinne kävin sitten sen kanssa syömässä. Käytiin meidän jääkiekkojoukkueen valmentajat, mentiin sitten yhdessä syömään sen turnauksen jälkeen. Siinä oli. Kyllä se vähän silleen oudolta tuntui kyllä silleen puhua, mutta ainakin silleen niin kuin japanilaisten seurassa sitten muuten. Mutta aika hyvin se. Muistatteko te semmoista hetkeä, jossa oma ajattelu olisi kääntynyt sille toiselle kielelle? Tai esimerkiksi se, että olisi alkanut näkee unia siellä toisella kielellä, koska mulla on jotenkin aika vahva muistikuva siitä, että jossain vaiheessa, kun tuli siis kirjoitettua päiväkirjaa sen vuoden aikana. Ja tämä on hauska, mitä just Marin kanssa puhuttiin ennen tätä lähetystä, että jos Mari sulle oli sanottu, että säkin kirjoitit päiväkirjaa, mutta kumpikaan meistä ei ole lukenut tässä yli 10 vuoden aikana niin mitään, mitä sinne on kirjoittanut. Ei ole uskaltanut lukea. Niin, ehkä se on, että ei ole vielä uskaltanut. Se olisi kyllä jännä jossain vaiheessa katsoa. Mutta kuitenkin se muistikuva siitä, että se oma ajattelu kääntyi Suomesta englanniksi ja silleen, että alkoi nähdä myös englanniksi unia, niin onko teillä jotain vastaavaa? Mä kyllä muistan ton. Mä muistan, että se tapahtui. Mä en nyt enää muista, että missä vaiheessa se tapahtui, että oliko se niin kuin 3 kuukauden jälkeen vai oliko se 1,5 vuoden jälkeen vai miten. Mutta mä olin myös tosi niin kuin systemaattinen siinä, että mä halusin oppia sen kielen. Et se oli mun ykköstavoite, että minähän osaan ranskaa, kun mä lähden täältä. Ja sitten mähän siis kirjoitin mun päiväkirjaa heti päivässä 1 ranskaksi. Mä olin päättänyt, että vaikka mä en osannut yhtään ranskaa silloin, kun mä sinne menin, ja se on varmaan ihan paras luettava ne ekat viikot siellä, kun ei käytännössä varmaan niin kuin käyttänyt sellaista vielä fyysistä sanakirjaa, eikä mitään Google Translatea, niin mä olin kyllä tosi silleen, että mä olin sitoutunut siihen, että mä opin sen kielen, ja sitten se kyllä tapahtui, että mä aloin näkee uni ranskaksi ja ajattelee ranskaksi ja näin, niin se oli tosi siisti hetki. Mulla ei ehkä mennyt se niin kuin ajattelu koskaan muuttunut niin kuin japanin kielelle suoraan. Kyllä se tietenkin osittain silleen, että siinä keskusteluissa ja muissa, niin ei siinä kääntänyt enää mitään niin kuin suomeksi, vaan että ihan niin kuin ymmärtää sitä kielellä. Mutta ehkä sitten niin kuin, kyllä se uniin tuli vähän sen, sanoisin siinä niin kuin 1,5 vuoden jälkeen. Et mä aina kun ihmiset kysynyt, että kuinka nopeasti oppi kielen, niin mä sanoisin silleen, että 1,5 vuoden kohdalla alkoi pystyä niin kuin käymään keskustelua siinä. Ja siinä mä sitten muistan, että siinä on ollut semmoinen hetki, että sitten on huomannut, että hei, tähän sujuu. Ja sitten se on vähän niin kuin, että vähän se ajattelee, että silleen, että kun valmiiksi kun miettii, että mitä sanoo tämän tyyppistä, niin sitten se on niin kuin ajattelee japaniksi sitä asiaa jo siinä. Voi, mulla on teoria. Voi, puhut sä paljon itsellesi, niin kuin käyt sä paljon keskustelua itses kanssa sun pään sisällä. Joo, ihan okay, ihan jatkuvasti. Never mind. Niin, että jos juttelee itselleen paljon, niin silloin se vaikuttaa.
Niin, mä ainakin, kun mä tiedän, että mä käyn tosi paljon sellaista pään sisäistä keskustelua itteni kanssa, niin sit mun mielestä välillä esimerkiksi mä huomaan, että mä sillä ihan alitajuntaisesti niin kuin harjoittelen jotain tilanteita. Ja silloin, kun asiat tapahtui ranskaksi, niin se oli tosi hyödyllistä itse asiassa niin kuin harjoitella niitä tilanteita vaan pään sisällä. Kyllä mä teen sitä edelleen, tai siis niin kuin ihan niin kuin harjoittelen japania sillä, että mä käyn vaan semmoista ihan mielikuvituksia, keksin vaan jonkun tilanteen, jossa käytäisiin keskustelua, että koitan pitää sitä sillä tavalla yllä, mutta sitten kun tulee niitä tilanteita, että yhtäkkiä pitäisi sanoakin sitten ääneen, niin se olisi vähän vaikeampi, mutta kyllä se niin kuin ymmärtäminen pysyy aika paljon paremmin siinä, että kuuntelee paljon. Mutta kyllä mä käyn tuota keskustelua samanlaisia niin kuin random tilanteita omassa päässäni koko ajan. Jep. Joo. Palataan vielä ihan siihen maihtarivuoden alkuun ja siihen, että mitkä on teidän ensimmäisiä muistikuvia siitä, kun on sitten tullut sinne määränpäähän tai vaihtoehtoisesti kanssa, että kuinka hyvin muistaa sen matkan sinne? Vitsi, mä muistan niin hyvin. Mä väitän, että se oli yksi kammottavimmista tunteista, mitä on ikinä ollut tässä elämässä 29 vuoden aikana, kun heräsi siinä aamuna, kun piti lähteä sinne vaihtoon. Kun musta tuntui, että sitten loppujen lopuksi mä lähdin vähän silleen takki auki. Ensinnäkään, siis mä en olisin halunnut mennä Ranskaan, mutta sitten Ranskan paikat oli jo kaikki täynnä, niin sitten ne kysyivät, että haluatko lähteä, että olisi tällainen Quebec. Mä en todellakaan tiennyt, niin kuin, en ollut ikin tavannut quebeckiläistä henkilöä tai niin kuin, en yhtään tiennyt siitä paikasta mitään. Niin sitten mä olin vaan silleen, että no okei, että mä lähden. Ja sitten se jotenkin realisoitu siinä aamuna, että ei, niin kuin, että nyt mä oon oikeasti lähdössä sinne, että mitä sä teet, että sähän oot ihan hullu, että miten sä pystyt tähän. Ja sitten kyllä mä sitten pystyin siihen ja sitten se oli vaan, että vaatteet päälle ja lentokoneeseen ja näin. Ja sitten sit mun muistikuva on sellainen, että ne ekat viikot, mulla oli ihan loistava host-perhe, niin ne ekat viikot oli vaan ihan törkeän hauskoja ja siellä oli niinku tosi kivaa ja mä olin ihan, kaikki mun huolet siitä tavallaan, että pärjäänkö, niin sitten meni pois. Mä olin koko ajan tosi innoissa, niin sitten mä odotin sitä, että pääsee sinne. Lennon aikana puhuin aika paljon, kun mä olin niin innoissa, niin siellä naapurissa oleva naapurisistu kaveri, niin se oli, että Risto on hiljaa, kuunnella enää. Sitten oli siellä Tokiossa oli se alkuleiri. Sitten sen jälkeen maan sisäisille, että ne olisit sinne ihan pohjoiseen. Ja se oli kyllä hauska, koska sitten mä tuli sieltä lentokentältä ulos, niin ensinnäkin se lentokenttä on silleen niin kuin peltojen keskellä siellä. Ja sitten se oli, kun oli maaliskuu, siellä oli lunta, me oltiin peltojen keskellä, siellä oli koivuja. Ja mä luulin, että koska oli sellaiset niin kuin aakeet, laakeet vaan peltojen keskellä, mä mietin, että onko mä tullut jonkin Pohjanmaalle tai tämän tyyppistä, onko mä oikeasti Japanissa. Tai ainoa, mikä erotti oli, että ihmiset puhuivat eri kieltä, että kyltit oli jotain semmoista, mitä ei ymmärtänyt ollenkaan ja jossain sieltä kaukana. Horisontissa vuoret, mutta se oli aika jännä. Se oli vähän semmoinen, kun oli ajatellut, että niinku Japani olisi silleen enemmän semmoinen kaupunkeja, isoja kaupunkeja tai sitten semmoista, niinku, mitä siellä etelämässä on, vähän niinku vehreämpää tämmöistä niinku bambumetsää ja vuoroja ja tämän tyyppistä. Mutta sitten kun se Hokkaido olikin enemmän semmoista maaseutuu, niin se oli vähän semmoinen mielenkiintoinen tilanne siinä. Ei mistään nimessä pettymys, vaan se oli, kun jäi kyllä mieleen se ensimmäinen hetki, kun tuli sieltä lentokentältä ulos ja näki, että minkälainen se niin kuin maasto siellä on ja tulee sinne kaupunkiin. Joo, mä muistan sieltä menomatkalta sen, että siinä vaiheessa, kun oli päästy jenkkeihin, niin siinä lentokentältä sitten lähdettiin bussilla. Nyt mä en ole ihan varma, että oliko se eka bussikuljetus vai sitten se toka, mutta että siellä Dösässä oli ihan saakelin kuuma. Tyyliin ilmastointi ei toiminut ja sitten niin kuin, että se oli ihan läkähdyttävää. Ja sitten taas vastaavasti se ensimmäinen majapaikka, missä oltiin, niin siellä sitten taas oli kyllä ilmastointi, mutta se oli vedetty silleen, että se oli taas törkein kylmä siellä sisällä. Ja ensimmäisen yön aikana tuntui niin kuin palali vaan. Jos ajattelee, että menee jenkeihin ja siellä on kattoit sillä, että okei, niin siellä on varmaan aika lämmin ja pärjää shortseissa ja teepaidassa, mutta tuntuu, että olisi tyyliin kuin peitoalle tarvinnut jonkun talviturkin tai muuta. No, siellä Japanissa oli kyllä sama, että siellä ei semmoista niinku, lämpöeristystä ei tunneta siellä niin kauheasti, niin se oli aika kylmä se, että huone muistan sen kanssa, että kun pääsi omaan huoneeseen, joka oli vielä silleen niinku puoliksi niinku maan alla se, että siellä niinku oli korkealla semmoinen pieni ikkuna sitten siinä maan tasolla, niin
Se oli ihan älyttömän kylmä siellä. Että kyllä siellä niin kuin yöllä, siellä oli ihan kunnolla pakkasta ja lunta paljon. Niin, aamut oli aina sitä, että niin kuin herää sieltä paksun peitoalta ja menee semmoisen kaasulämmittimen viereen hytiseen. Ja sitten tollaiset tilanteet, just kun herää jossain, niin kuin, että sä heräät, kun sä oot aamulla vähän pöhnässä. Sitten sä oot yhtäkkiä jonkun, niin kuin, sulla on ihan sairaan kylmä ja sitten sä mietit vaan, niin kuin, että mitä mä teen, miksi mä oon täällä. Niin sellaiset oli tosi hauskoja hetkiä jotenkin sitten tajuta, että hei, että mä teen nyt tällaista tosi makeita juttuja, että mä yksin lähdin tänne vaihtoon ja tota. Joo, mun mielestä mä lähinnä mietin sitä, että mikä on tämän homman pointti, että jos ne vaan pistää sitä ilmastointia vähän pienemmälle, niin sähköä kuluisi vähemmän ja täällä olisi mukavampi olla. Mutta joo, ehkä tuossa voisi myös muita kysyä vielä semmoisia, että vielä sen vuoden alkuun liittyviä asioita, että jos ajattelee tämmöistä termiä kuin kulttuurishokki, niin ainakin sanokaa kanssa, että onko teillä sama muistikuva, mutta että ennen lähtöä, niin mun mielestä näillä vaihtarileireillä ja niin kuin ikään kuin se valmistautumisprosessi, niin, sitä kyllä sanottiin etukäteen, että tämmöinen saattaa sitten tulla. Ja näin, mun mielestä niin, jopa sanottiin, että tällainen tulee, että aika varmasti. Kyllä siitä varoitettiin aika huolella. Mä muistan, että mulla ei tainnut olla Japanissa käynyttä ihmistä siellä, että siitä ei niin kuin kukaan niin kuin siitä nimenomaisesta kulttuurista osannut sitten sanoa. Mutta kyllä siitä sanottiin, että niitä tulee ihan varmasti. Ja kyllä niitä tulikin heti sitten silleen niin kuin alkuun silleen, että ei tiennyt ihan miten niin kuin joka paikassa, että miten käyttää. Niin kuin tavat on vähän erilaisia ja näin poispäin, niin kumartaminen ja muu tämän tyyppinen asia, niin siihen meni vähän aikaa tottua ja näin poispäin. Muista, että siihen meni tosi kauan aikaa tottua, kun siellähän tietenkin pussataan niin kuin 3 kertaa. Ja sitten mä en keksinyt ihan superpitkään aikaan, että kummalta puolelta aloitetaan. Niin te ette tiedä, kuinka monta ihmistä mä oon niin kuin suudellut silleen vahingossa. Mutta sitten mulla oli ehkä sellainen tilanne, että mä jotenkin kuvittelin silleen arrogantisti, että koska mä olin asunut jo Tokiossa ja mä olin asunut jo Kööpenhaminassa, että mä tiedän tämän kulttuurishokkihomman, että on ihan niin kuin, että sellainen tulee, mutta sitten tällaisen tunnistaa ja tällaisen pääsee yli. Mutta sitten se, että kun ennen oli kuitenkin ollut oman perheen kanssa niin kuin kokenut niitä kulttuurishokkeja ja sitten yhtäkkiä sä oot tavallaan niin kuin sen perheen kanssa – mutta sä koet sen perheen sisällä niitä kulttuurishokkeja, kun sitten ne ei oikein niinku ymmärrä, että mikä Marilla nyt on, kun se ei tajunnut tätä juttua. Mä muistan, kun siis mulla kesti tosi kauan, että se kulttuurishokki tuli, koska mä elin sellaista kuherruskuukautta niinku ihan superpitkään. Mulla oli tosi hauskaa se ekat puoli vuotta. Niin jouluna, mä oon tosi jouluihminen ja jouluna meillä oli silleen, niinku, että koko suku, se mun host-perheen suku kokoontui. Ja sitten lapsille tarjottiin pizzaa, eikä sitä itse jouluruokaa. Ja se oli mun mielestä niin järkyttävä juttu, että siinä vaiheessa mä olin silleen, että ei, että tässä on nyt jotain mätää tässä kevikin kulttuurissa. Mekin tarjottiin syödä pizzaa jouluna Japanissa. Mikä juttu? Mutta siellä nyt ei joulua muuten hirveästi vietetä sitten muuten, se olisi kaupallista. Niin. Mutta muistatteko te, että mitkä oli niitä asioita, jos ajattelee just vaikka tapakulttuuria. Voin heittää esimerkin omalta kohdalta, että just high schoolissa tai siellä lukiossa, niin se on täysin normaalia jenkeissä, tai ainakin nyt voi sanoa, että kahden lukion perusteella tuntuu siltä, että se on normaalia, että kun tulee tuttuja vastaan, niin niitä aina moikataan. Ja se moikkaaminen on silleen käytävillä vähän semmoista niin kuin teatraalista. Että, hey, what's up? What have you been up to? How's it going? Ja sit siinä alussa just tuli semmoisia, no ehkä pari kertaa, että just joku kysyy silleen, että hey, what have you been up to? What have you been up to? Minkä suomalainen tulkkaa, että mitä kaikkea on tullut puuhasteltua. Ja sit sä alat kertomaan, että no tällaista ja sit vastaus, oh, okay, gotta go see you later. Kunnes sit aika nopeasti tois, että aha, okei, okay, tää on vaan pelkästään tervehdys ja tän ikään kuin se varsinainen käännös ei tarkoita sitä, mitä se siinä kulttuurissa oikeasti tarkoittaa. Tuo on niin kuin esimerkki semmoisesta, että missä vaan huomasi, että okei, tässä nyt vaan eri tapa ja nyt pitää sitten vähän käyttäytyä eri tavalla jatkossa. Että onko se jotain tuommoista? No Japanissahan se on aika niin kuin
vahvat tämä niin kuin statusasiat ja muut tämän tyyppiset, miten niin kuin vanhempia ihmisiä ja muita tämän tyyppisiä, niin kuin, miten niitä kohdellaan ja miten niiden edes käyttäydytään. Ja siinä meni sitten aika pitkään. Kyllähän nyt siis niin kuin Suomessakin käyttäydytään kohteliaasti ja näin poispäin, mutta ei ihan ymmärtänyt kaikkia niitä nyansseja, mitä siellä siinä on, kun sit itse kielessäkin on jo käsittämättömän monta tapaa ihan pelkästään sanoa sinä, ja jokaisella on eri semmoinen niin kuin kohteliaisuus niin kuin, tasonsa niistä, niin tämmöisten asioiden niin kuin se, että miten, mitä kieltä tai minkälaista kieltä käyttää kaikkien ihmisten kanssa ja miten käyttäytyä ja muuten, koska sitten niin koska ihminen saattaa käyttäytyä, jos esimerkiksi opettaja saattaa puhua sit oppilaalle hyvinkin tuttavallisesti tai sitten käyttää semmoista niinku statusta, että se on niinku ylempänä ja sitten puhuu alemmalle. Mutta sitten siihen semmoiseen tuttavallisuuteen ei voi vastata olemalla itse tuttavallinen, vaan siihen aina pitää sitten niinku vastata kuitenkin sit sillä, niinku, että niinku alemmalta statustasolta vastata ylemmälle ja tämän tyyppisiä, niin sitten siinä meni aika pitkään siihen tottua. Mitä sä veikkaat, että kuinka ymmärtäväisiä japanilaiset sit oli sitä kohtaan, että nyt kun ei tunne kieltä ja näin, niin että pääskö siitä tietyllä tavalla, en tiedä voiko sanoa vähemmällä, mutta että oliko semmoinen fiilis, että nämä ihmiset ymmärtää, että mä en ihan välttämättä näe kaikkia näitä nyansseja tai edes tiedä niitä kaikkia sanoja. Että. Joo, etenkin se koulu oli semmoinen, missä oli ollut olinkohan mä nyt 8. vai 9. vaihto-oppilas siellä. Siellä oli aina yksi vaihto-oppilas kerralla siinä koulussa, että ne oli kyllä niin kuin käynyt sen monta kertaa läpi kaikki ne opettajat ja muut, ja niiden mielestä se oli aika hauskaakin jopa välillä, että ei ihan oikein ymmärtänyt, miten tekee ja näin. Niin kyllä mä saan aika paljon anteeksi niitä asioita siinä, että tiesi, että niinku sit opetettiin ja kerrottiin ja näin poispäin. Ei missään vaiheessa niinku tullut semmoista hirveästi semmoista oloa, että nyt joku olisi loukkaantunut loppujen lopuksi siitä asiasta. Ja mulla on itse asiassa ihan tuosta tismalleen samasta aihepiiristä muisto, että koska ranskan kielessä ja tavoissa on myös tosi tärkeää, että sitten joitain ihmisiä teititellään ja joitain vaikka niin kuin, jos sä käyt pankissa, niin se on kohteliassa teititellä sitä pankkivirkailijaa ja ranskan kieli on vaan ihan pirun vaikea kieli, niin sitten se, että teitittelee, niin sitten se vaatii, että sä osaat niin kuin vääntää kaikki ne sanat siinä sun lauseessa siihen teitittelymuotoon, joka ei ole sitten enää se sama kuin mitä se olisi siinä sinuttelumuodossa. Niin mä muistan, että se oli vaan mun mielestä tosi raskasta alkaa teitittelee, kun sitten piti miettiä taas uudestaan, että ei hitsi, että miten tämä menee. Ja sitten se tosi usein meni vähän pieleen, mutta musta tuntuu, että niille just oli tosi tärkeää, että sitten Mari yrittää teititellä. Ja sitten kun mä niin kuin aloin puhumaan ja sitten se alkoi olla vähän vaikeaa, niin sitten mä käänsin sen siihen toiseen ja sitten se oli niin kuin ihan fine. Mutta kyllä mä huomasin, että joissain tilanteissa ihmiset oikeasti myöskin loukkaantui siitä, että ei osannut käyttäytyä niiden tapojen mukaan. Ja sitten toinen juttu, mikä oli Quebecissä tosi tärkeää, oli että niillä oli melkein joka viikonloppu sellaisia sukulaisten kesken sellaisia dinnereitä ja sitten siellä syötiin niin kuin tosi hitaasti, että siellä syötiin monta tuntia ja niin kuin monta eri asiaa. Ja sitten en mä tiedä, onko se suomalainen juttu vai mikä, mutta me ainakin perheen kesken aina vaan istuttiin 15 minuuttia, syötiin kaikki ja sitten se oli niin kuin done. Mutta siellä piti niin kuin keskustella ja syödä tosi hitaasti ja mä muistan jossain vaiheessa, että mun host äiti sanoi mulle yhden dinnerin jälkeen, että toi on kyllä tosi epäkohteliasta, kun mä siis istuin siinä ja yritin pysyä keskustelussa, mutta mä söin liian nopeasti. Niin se oli tosi hassua. Mutta se oli tosi kiva, että ne sanoi sen ääneen, koska en olisi ikinä osannut tällaista arvata. Joo. Voin kuvitella, että itse olisi sortunut samaan Quebecissä. Joo. Mitäs sitten taas, jos miettii semmoista asiaa, kun suomalaisten nuorten, miten voiko sanoa, vapaus, mutta jos avaa sitä omaa kokemusta, että mulle vähän tuli itselle semmoinen fiilis, että nyt musta tuntuu, kun mä olisin taas joku 12 tai 13 tai 14-vuotias, kun oli mennyt sinne vaihtoon. Et Suomessa oli itse tottunut Espoossa siihen, että sä voit liikkua aika vapaasti kavereiden kanssa minne huvittaa ja kyllä nyt silleen vanhemmat viikonloppuisin katto perään, mutta kuitenkin oli aika paljon vapauksia, että
ei ollut mitään semmoisia jotain tarkkoja kotiintuloaikoja tai mitään tämmöisiä. Mut sitten just, että Jenkeissä niin kuin ei siellä, ainakaan siellä paikassa, missä itse oli, niin ei siellä ollut mitään julkista liikennettä. Että oli täysin autojen varassa. Ja sitten kun vielä siinä on se, että vaihtarithan ainakaan lähtökohtaisesti ei itse saisi ajaa autoja ja ei ollut sitä mahdollisuutta, että suorittaisi jotain ajokorttia tai muuta, niin oli tosi riippuvainen sitten muista ihmisistä ja näin. Mutta sen lisäksi jotenkin tuntui, että siellä, ja mä en nyt tiedä, ei varmaan pitäisi yleistää koko amerikkalaiseen kulttuuriin, mutta nyt voi sanoa, että kun kahdessa host-perheessä siis tuli oltuun, niin jotenkin tuntuu siltä, että suomalaiset 17-vuotiaat on aikuisempia kuin mitä sitten taas amerikkalaiset 17-vuotiaat. Et jotenkin se suhtautuminen on jollain tavalla erilaista. Vaikka siis Jenkeissä saankin jossain paikassa 16-vuotiaana ajaa autoa, mutta silti 16-vuotiaita pidetään vielä silleen aika lapsina. Mutta mitä te sanoisitte tähän liittyen? Mulla kotona oli just silleen, että Espoossa sai liikkua aika hyvin miten haluaa ja pystyikin sitten liikkumaan. Ja Japanissa sitten, muhun ei ehkä laitettu samanlaisia odotuksia tai velvoitteita kuin sitten esimerkiksi niin kuin omaa host-siskoon tai host-veljeen. Ja et heillä oli niinku tärkeää, että niinku koulun jälkeen käydään sitten tämmöisessä niinku toisessa koulussa, preppauskoulussa sitten yliopistopääsykokeet varten ja kaikki päättökokeet varten ja tämän tyyppistä. Ja oli sit niinku, muilla oppilailla oli paljon enemmän näitä koulun jälkeisiä harrastustoimintaa, mitä olisi niinku isot velvollisuudet. Mulla ei niitä ollut. Et mulla sitten oli yleensä just koulun jälkeen oli pari tuntia semmoista aikaa, että milloin mä olin vaan ihan yksin, niin ennen kuin sitten niinku vanhemmat tulee töistä ja host-siskot tulee tai sisarukset tulee tuolta koulusta ja muuta, niin kyllä mä nyt siinä sain aika vapaasti käyttää sitä omaa aikaani, mutta en tietenkään sitten sielläkään pystynyt ihan samalla tavalla liikkumaan sitten julkinen liikenne ei ollut ihan niin hyvää kuin mitä se Etelä-Espoossa on, niin etenkään ilta-aikaan, niin ei siellä ihan niin samalla tavalla pystynyt liikkumaan, mutta ei mulla koskaan siellä tullut semmoinen olo, että mulla oltaisiin niinku kielletty lähtemästä. Että kyllä mä sain niinku käydä sitten kavereiden kanssa ulkona silleen niinku iltaisen, niinku illalla katsoa leffaa tai viettää aikaa jossain tämmöisessä tämmöinen luola tai mikä onkaan, arcade. Ja näin, että katsoa jääkiekkopelejä siellä ja näin poispäin. Ei tullut ihan semmoista oloa, mutta sitten kun katsoi sitä, että miten ne muut tekee, niin kyllä oli semmoinen olo, että Suomessa saa tehdä enemmän ja olla vapaampi lukioikäisenä. Ehkä toi on joku pohjois-amerikkalainen juttu, koska mulla on kans toi kokemus tosi vahvasti jäänyt mieleen ja siitä syntyi vähän sellaista kitkaa mun ja mun hostäiden välille, koska mä olin tottunut olemaan tosi vapaa. Mä olin tottunut aina kulkea niin kuin julkisilla ihan mistä tahansa niin omiin harrastuksiin ja tällaiseen ja mä harrastin siellä koripalloa. Sillä, että mä harrastin sitä siellä koululla, johon oli ehkä joku alle kilometri kävelymatkaa. Ja sitten mun host-äiti niin kuin vaati, että hän saa viedä mut aina, jos mä menin kavereiden kanssa johonkin tai jos mä menin koripalloharkkoihin. Ja sitten mä harrastin myös pianoa ja se, tai niin kuin pianon soittoa ja se pianon, tai ne pianotunnit oli siis tunnin ajomatkan päässä. Joten mun host-äitiltä meni aina tunti. Tai 2 tuntia plus sitten se pianotunti, eli 3 tuntia torstaisin siihen, että se kuskaamaan sinne pianotunneille. Ja hän halusi tehdä tämän, koska tämä oli niinku hänen velvollisuutensa vanhempana. Ja jos mä olisin tänne esittänyt mun vanhemmille, niin ne olisi varmaan ollut silleen, että joo. Niin se oli kyllä tosi kova paikka, koska mä muistan, että mä ärsytti se tosi paljon. Mutta sitten nyt jälkeenpäin ajateltuna, niin mä kyllä ymmärrän sen, koska se on heidän kulttuuriaan. Ja sitten jos mulle olisi tapahtunut siellä jotain sillä korismatkalla tai jotain tällaista, niin sitten se olisi ollut niinku niiden vastuulla selittää mun vanhemmille, että miksi. Joo, kyllä musta tuossa on sama juttu, että mitä sen itse näkee, että sen vastuuasian on jollain tavalla ehkä oppinut näkemään vasta jälkiunassa. Mutta sitten samanaikaisesti tuntuu, että se ei ollut pelkästään kysymys siitä, että nyt tässä tämän vaihtarin perään katsotaan vastuukysymysten vuoksi, vaan ihan yleisesti jotenkin tuntui siltä, että
että jenkkinuoret, että siis ihan ne paikallisiinkin, että ne vanhemmat ei jotenkin suhtautunut samalla tavalla kuin mitä sitten, miten Suomessa ehkä keskimäärin ainakin nyt Etelä-Suomen kaupungeissa sitten, miten vanhemmat suhtautuu lapsiinsa. Mun siskolla ehkä oli enemmän, tiedän sen verran, että se oli ehkä enemmän semmoista, tuli sitkin kai Italiassa, missä oli hyvin nuorena, tai se oli niin kuin nuoreksi itsenäinen ihminen ja omapäinen mun sisko, niin, ja sitten oli taas tämä niin kuin italainen kulttuuri, missä sitten että ollaan kiltisti ja noudatetaan sääntöjä tai jotain tiettyä tämmöistä niin kuin ennakko-odotusta, miten ihmiset, niin kuin, mitä ihmiset tekee ja etenkin ehkä naispuolisille ihmisille enemmän vielä siitä, niin tiedät, että siellä tuli vähän enemmän kitkaa sitten tästä asiasta. Sitten kun mä uskallan lukea ne mun päiväkirjat, niin mä soitan sulle ja luen sieltä, koska siellä on ihan varmasti monta sivua täytetty silleen, että ei saakeli, että nyt taas niin kuin tässä piti riidellä ja miksi mä en saa vaan elää mun elämää. Että kyllä siitä tuli sellainen fiilis kyllä kielimättä. Tuntuu, tuossa puhuttiin aikaisemminkin jo tuossa, ennen kuin ruvettiin nauhoittaa, niin että siitä, että onhan se silleen aika niin kuin vaarallista aikaa lähteä tämän, niin kuin, koska se on kuitenkin siis 16-17-vuotiaana, niin on varmasti niitä kohtia, missä ainakin tällä Suomessa tuntuu, että nuori alkaa hakea sitä omaa itsenäisyyttä vähän enemmän. Ja siinä kohtaa lähteä sitten ihan täysin vieraaseen kulttuuriin, vieraaseen perheeseen ja ei välttämättä osaa kieltä ollenkaan. Ja sitten siellä koittaa jotenkin löytää oma paikkansa ja sitten vähän sitä niin kuin testaa varmaan jollain tavalla rajoja, mutta ei ihan ehkä samalla tavalla olisi testannut kuin mitä Suomessa olisi sitten omien vanhempiensa kanssa. Mutta siellä on sitten niin uudet omat haasteet sitten siellä. Et miettii, että niin pahimmassa murrosiassa oleva poika niin tulee perheeseen ja mitä kaikkea se nyt sitten saa aikaiseksi siellä. Että onhan siinä aikamoiset niin periaatteessa mahdollisuudet semmoiselle aika isolle katastrofeillekin kyllä. Eikä pelkästään periaatteessa, kyllähän näitä tarinoita on kuullut sitten, mitä kaikkea siinä voi sitten tapahtua. Ja mulla on niin paljon arvostusta. Mulla oli jo silloin, mä ihmettelin, että miksi kukaan ottaisi niin kuin vaihto-oppilasperheeseen. Ja mä edelleen, niin kuin, mä ymmärrän, että miksi kukaan ottaisi, ja sehän on ihan niin kuin tosi iso rikkaus sille perheellekin. Mutta just se pahin 17-vuotiaasta, joka sieltä sitten saapuu, niin sehän on tosi vaikea paikka. Joo. Joo, kyllä siis toi, mitä Mari sanoit, niin itsekin on joitain semmoisia yksittäisiä erikoisia tarinoita kuullut, tai näitä tämmöisiä ikään kuin kauhutarinoita. Mutta sitten jotenkin mulla on semmoinen fiilis tai muuta tullut, että kuitenkin tilastollisesti, niin vaikka varmaan kaikkien vaihtareiden vuoteen mahtuu enemmän tai vähemmän semmoisia haasteellisia tapahtumia, niin kuitenkin siis valtaosalla se vuosi menee sillä ilman mitään semmoisia oikeasti isoja kommervenkkejä tai mitään. Olisi mielenkiintoista saada jotain statistiikkaa tästä. Joo, en mäkään voi sanoa, että mulla nyt olisi mitään niin kuin lukuja tässä näin suoraan katsottavina, mutta jotenkin kun siis tämmöinen mielikuva on jäänyt, että sitten kun on ollut, tai just sen jälkeen kun palas ja oli aktiivinen ja sitten jutteli näiden niin kuin AFS-organisaation ihmisten kanssa, niin jotenkin jäi semmoinen mielikuva, että kyllä nämä niin yleensä menee aika hyvin sitten kuitenkin. Että. Joo, ei itselläkään tule mieleen, että kenelläkään olisi ollut semmoista mitään tosi isoa, ainakaan niillä loppuleireillä, mitä sen jälkeen kun on niin kuin ollut vuoden ja sitten siellä juttelee ihmisten kanssa. Toki, että onhan siellä niitä, jotka tulee kesken vuotta takaisin, että siellä saattaa olla sitten jotain isompaa ja ne ei välttämättä sitten osallistu sinne niin kuin leirille, että niitä ei ehkä kaikkea sitten niin kuin kuule sieltä, mutta tosi pieni osa, että yksittäisiä ihmisiä sieltä käsittääkseni tulee takaisin kesken vuoden. Että. Jotain itsekin tuli jotain vähän typerä juttuja tehtyä silleen, mutta ei mitään semmoista, mistä ei ole sitten niin kuin loppujen lopuksi pystytty silleen niin kuin nauraa sitten host-perheen kanssa sit loppujen lopuksi siitä asiasta. No siinä ajassa varmaan just niin kuin kaiken tyyppistä niin kuin alkoholia ja muuhun liittyvät asiat, niin kyllä se itsekin tulee Suomesta, missä kuitenkin yleensä niin kuin oman ikäiset siinä vaiheessa, kun lähti jo lukioon, niin siellä kokeiltiin alkoholia ja muuta tämän tyyppistä. Itse en ollut koskaan oikeastaan juonut ennen sitä, mutta sit kyllä siellä niin kuin pari kertaa kokeili ja jäi kiinni ja siitä, että oli juonut muutaman oluen ja näin poispäin. Mutta sitten se muuttukin siitä, että sitten se vähän niin kuin se semmoinen niin kuin ongelmatilanteen avaaminen, koska mullahan sitten jäin kiinni alkoholin nauttimisesta, niin mullahan sitten piti käydä siis ensinnäkin pyytämässä anteeksi sitten siltä niin kuin perheeltä, kenen pojan kanssa mä olin juonut alkoholia, kun siis Japanissahan ikäraja on vielä 20.
Että se ei ole, että ollaan enää vaikka niin kuin vuoden tai puolentoista vuoden päässä, vaan siihen niin kuin monta vuotta. Niin tätä piti käydä pyytää anteeksi siltä pojan vanhemmilta, että sen, heidän poikansa tuli tietenkin pyytää sitten mun host-vanhemmilta anteeksi. Sitten mun piti pyytää vielä niin kuin rehtorilta ja opettajilta koulussa anteeksi, että on niin kuin töppäily ja näin poispäin. Mutta sitten kun sen oli tehnyt, ja, niin sitten se olikin enemmänkin semmoinen, että sitten heitettiin vaan niin kuin vitsiä sen jälkeen. Ja saatoin ehkä sitten hostisän kanssa juoda muutama olue kahdestaan sitten sen jälkeen. Mutta kyllä se niin tuommoisi tiettyjä haasteita kaikille tulee, mutta kyllä se oli semmoinen olo, että kaikkeista selvisi ja nyt sitten ei ole semmoinen, niin ei kadu mitään tai muuta sitten jälkeenpäin. Joo, tuo alkoholi on kanssa jännä siis, jos miettii, että kun Jenkeissä se on kanssa 21 tämä ikäraja, niin nyt varmaan kaikki kuulijat ja katsojat kyllä ymmärtää sen, että tämä ei tarkoita sitä, etteikö kukaan alle 21-vuotias amerikkalainen nuori sitten käyttäisi alkoholia, niin kyllä muistaa itse yhden semmoisen tilanteen. Tämä on varmaan ihan siitä alkuvuodelta, jossa me oltiin menossa jonnekin bileisiin, missä siis oli siellä oli alkoholia ja me ei ihan varmaksi sanomaan, mutta mä veikkaisin, että siellä oli myös kannabista. Ja se oli siinä vaiheessa alkuvuotta, kun itse ajattelin, että okei, että mä nyt oon tässä niinku kiltisti, että mä nyt tämän lähden itse riskeeraamaan yhtään mitään tai teen mitään silleen hölmöä. Just varsinkin, kun Jenkeissä vielä se juridinen puoli on jotenkin, tai oli saanut semmoisen kuvan, että siitä voi oikeasti tulla hankaluuksia sitten, jos jäisi kiinni ja näin. Mutta tosiaan, että ollaan siis yhdellä porukalla bileissä ja sitten jossain vaiheessa joku huutaa, cops! Ja sitten se koko porukka lähtee juoksemaan sieltä kämpästä veke ja joka suuntaan. Sitten mä muistan vaan sen, että mä alkoin siinä vaiheessa naurattaa ihan sikana. Toi on ihan kuin jostain jenkille. Joo, mä olen sanomassa siis samaa, että siis niinku, ihan kuin joku tämmöinen niinku super bad tai jotain. Ei, se tuntui vaan niin oudolta, kun miettii, että kyllä sitä ennen oli ollut suomalaisissa kotibileissä, missä sitten saattoi olla alkoholia. Ja sitten yksi kaksi on jossain paikassa, missä siis juoksee poliiseja karkuun. Ja mä nyt en silloin ollut huolissani niin kuin omasta puolestani, koska ei ollut silleen mitään ottanut tai näin. Mutta vaan se tilanne, että nyt sä juokset poliiseja karkuun sen takia, että sä et ollut kotipileissä, se tuntui vaan tosi oudolta. Joo. Ei kyllä silleen, kun sitten miettii, että niin kuin jälkeenpäin, jos on vaikka ollut vielä alaikäisenä jossain kotibileissä tälleen näin, että poliisit tulee, niin ei kukaan juokse pakoon. Et siellä ollaan ja poliisit sanoo, että no niin, kaikki himaa ja sitten lähdetään. Et niin kuin erilainen suhtautuminen. Ja sitten miten, no tämä on nyt tietenkin ihan sit eri aihe, mistä voisi puhua taas seuraavat 2 tuntia, mutta jotenkin, että sitten, että jos sitä pitää noin paljon piilotella, niin se ei varmaan ole hirveän hyvä loppujen lopuksi, että sä niinku piilottelet sitä, että sä juot sitä alkoholia jossain jenkkikulttuurissa vaikka. Että tosi paljon on sellaisia drunk driving juttuja esimerkiksi tullut esiin ja ihmiset jotenkin ei osaa sitten käyttää sitä alkoholia hirveän hyvin. On, joo, kyllä tuossa allekirjoitan ihan saman asian, että kyllä se jotenkin se jenkkien lainsäädäntö sen suhteen niin tuntuu erikoiselta. Joskin siinä taitaa olla semmoinen siis, että nämä osavaltiot halutessaan kyllä, nyt mä sitten me varmuudella sanomaan, että onko se näin, mutta jostain muistelisin, että osavaltiot halutessaan voisi laskea sen ikärajan 18, mutta silloin ne ei saisi liittovaltiolta avustuksia joidenkin teidän rakentamiseen. Tai siis joku niin kuin tämmöinen juttu, että osavaltioilla on insentiivi pitää se ikä. Siis totta kai voi olla, että se on ihan vaan se niin kuin kulttuurinen, tai se, että se on vaan se, mitä enemmistö siellä ihmisistä ajattelee. Ja sitten kun on demokratia, niin sitten se menee sen pohjalta. Mutta joo, kyllä siihen ehdottomasti voi sanoa näin, että nyt kun sen meiningin on nähnyt siellä paikan päällä, niin kyllä mun mielestä siihen liittyy siis tosi moni isoja ongelmia. Ja just toi se, että sit kun se ei ole sallittua ja siitä ei uskalleta kertoa sitten, tai lapset ja vanhemmat ei aina kaikki uskalla, tai lapset ei uskalla kertoa vanhemmille, niin sitten se just todennäköisemmin johtaa siihen, että siellä sitten nuoret saattaa ajaa alkoholia nauttineena. Ja siis toi on asia, mitä esimerkiksi en mä omasta kaveripiiristä tiedä ketään, Niinpä. Joka Suomessa olisi ajanut. Se on niin kuin ihan tosi no-no, että tuollaista alkaisi tekemään.
Näin kauheasti. Mutta mitäs muuta, jos vielä miettii semmoisia semmoisia asioita, mitkä oli erilaisia? No ihan hirveästi asioita, mitä tulee mieleen, että mitkä oli erilaisia. Ylipäätään sellainen niin kuin mun mielestä jotenkin, no Kanadassa oli vähän samanlainen sellainen tuttu just näistä Superbadista ja jenkkileffoista, mitä me tiedetään, tällainen High School Musical -tyylinen meno siellä koulussa, että siellä oli tosi paljon kaikkia niin kuin tempauksia ja kaikkia teemapäiviä ja tällaisia, mikä oli mun mielestä tosi hauskaa, koska ei sitten välttämättä Suomessa ainakaan sitten, kun mä tulin takaisin lukioon, niin ollut ihan hirveästi mitään tuollaista järjestetty, niin se oli tosi hauskaa. Ja sitten mä muistan esimerkiksi sen ekan koulupäivän, se alkoi jotenkin tosi hassusti. Mä en tiedä, että missä siksi mä sitten siinä jotain niin kuin alkujuttuja, lukuvuoden aloitusjuttuja, kun mä menin sinne ekan päivän kouluun. Mutta siis se alkoi fysiikan tunnilla, että mä menin suoraan päätä vaan niin kuin fysiikan tunnille sinne. Ja en tietenkään siis ymmärtänyt yhtään mitään, kun mä istuin siihen. Ja sitten mun takaa istui sellainen tyttö, joka laittoi mulle, oli kirjoittanut niin kuin sellaisen lapun, missä luki vähän huonolla englannilla, että I can be your friend. Niin kuin aivan ihana. Sitten mä vaan olin silleen, että näinkö helppoa tämä on, että mä en ole edes ehtinyt avata suuta, niin mä oon vaan tämä vähän outo tyttö, joka tuli kesken tunnin tänne luokkaan. Ja siitä mä sain mun parhaan ystävän koko lukuvuodeksi. Ja jotenkin tollanen, että siellä oli ihan törkeen helppo saada sitten loppujen lopuksi kavereita, koska ihmisten ehkä ajatusmaailma on vähän erilainen kuin sitten taas, mitä me nyt puhuttiin ennen tätä podcastiakin, että suomalaisilla on ollut tosi helppo ottaa nämä koronatoimet tavallaan vastaan, kun muutenkin ollaan aika silleen ja pidetään etäisyyttä toisistamme ja ei hirveästi niin kuin puututa toistemme asioihin. Niin mun mielestä olisi yksi kiinnostava podcastin aihe haastatella jotain tyyppiä, joka on tullut Suomeen ja minkälainen sen fiilis on ollut, että voisin väittää, että kukaan ei hänelle ole tällaista lappua kirjoittanut ainakaan ekana päivänä. Joo, vaikea kuvitella. Mullakin oli aika helppo silleen siihen kouluun mennä, että siellä, ainoa asiat, mitä niin kuin jännitti kyllä silleen niin kuin ennen sinne Japanin tulee etenkin kouluun meno se, että kuinka hyvin, kun jos ei puhu kieltä, eikä siellä puhu kukaan niin kuin englantia takaisin, että miten, että kuinka yksin siellä joutuu sitten olemaan, että kuinka niin kuin, saako kavereita ja muita, mutta ei siellä kuin ensimmäisestä päivästä lähtien, niin ei joutunut kyllä koskaan olemaan silleen niin kuin koulupäivänä niin kuin yksinäinen siellä, että kaikki otti tosi hyvin vastaan ja muutaman niistä japanaisen kanssa, kaverin kanssa edelleen niin kuin välillä viestitellään jonkun Instagramin kautta tai jotain tämän tyyppistä, niin se on ihan hauska. Se, mikä siellä kyllä sitten niin kuin yllätti sitten siellä koulussa, mikä tuli vähän silleen niin kuin shokkina, oli se, että minkälainen, niin kuin, miten se eroaa just se status siellä opettajien ja oppilaiden välillä ja mikä sitten se kuri siellä sitten on, koska Japanissa siis ihan niin kuin fyysinen kurittaminen koulussa on sallittua. En tiedä, onko se niin kuin laissa sallittu, mutta se on kuitenkin tapana siellä. Eli että kyllä sitten niin mäkin sain muutaman kerran jollain pienellä sellainen ohuella bambukepillä, sain sinne olkapäälle tai pään päälle napautuksia, kun en keskittynyt tunnilla tai höpöttelin siinä jotain omaa kaverin kanssa ja tällaista. Mutta kyllä siellä on niin muutama semmoinen aika niin extreme case oli semmoinen, että siellä oli yksi poika oli kiusannut tyttöä siellä niin koulussa. Että oli pistänyt johonkin siivouskaappia eikä päästänyt ulos sieltä ja tämän tyyppistä. Niin kuin pidempään sitten kiusattu sitä samaa tyyppiä, niin tämä yksi poika otettiin puhutteluun siinä. Niin sitten vararehtori, kun se oli istunut siinä tuolilla siinä ja vararehtori olisi niin kuin huutanut silleen ja tälleen. Näin se oli vastannut silleen jotenkin vähän silleen niin kuin näsäviisaasti sitten siihen asiaan. Niin sitten vararehtori oli potkassut sitä kasvoihin tähän niin kuin naama-alueelle. Sitten se oli seuraavat 2-3 viikkoa, että sillä oli niin kuin naama turvoksissa ja silmä mustana. Se oli hetki niin semmoinen tilanne, että kuulisi, että ymmärräs, mitä on tapahtunut. Okei, tämä on vähän eri asia. Tämä on vähän eri asia kuin mitä Suomessa ei ihan käsiteltäisi näin tätä. Mutta ei kiusannut sen jälkeen. Säkään et varmaan uskaltanut sit hirveästi pelleillä siellä sen jälkeen. Joo, ei ehkä sellaisia asioita, että ei nyt muutenkaan kuulu semmoinen persoonaan ihmisten kiusaaminen.
Joo, ei. Mutta kyllä sitä vähän sitten mietti silleen, että, niinku, että okei, okay, tämä on niinku ihan tähänkin niinku periaatteessa mahdollista. Sitten se kaveri taas joutui pyytämään anteeksi kaikilta silmamustana siellä koulussa opettajilta ja sitten toisen perheen vanhemmilta ja tälle. Se, on, niinku, se oli aika tiukkaa se loppujen lopuksi. Kuinka isoja ne teidän koulut oli? Paljon niissä oli oppilaita? Meillä oli aika pieni tavallaan, että siinä oli 500 oppilasta ish. Mulla oli vielä pienempi. Olisikohan, että meillä oli niin kuin jokaisessa vuosikurssia, kun se oli 3 vuosikurssia, jokaisessa oli 2 luokkaa. Ja jokaisessa luokassa oli 30 oppilasta, noin. Et puhutaan 120, vähän päälle 100 oppilaan koulu ehkä. Okei. Mä olin siis 2 koulussa, kun mulla vaihtui perhe ja paikka siinä loppuvuodesta. Tai ensimmäisen puolen vuoden sisällä, olisiko se ollut tyyli joskus 4 kuukauden jälkeen tai näin. Ja ne molemmat koulut mun muistaakseni oli siis jotain päälle 1500. Ja tämä on myös yksi sellainen asia, mitä on kuullut. Tai jotenkin on tullut sellainen fiilis, että toki se, mihin maahan menee, niin silloin vaikutusta siihen, millaista on. Ja sitten myös se, että meneekö jonnekin urbaaniin paikkaan, lähelle jotain pääkaupunkia tai isoon kaupunkiin muuten, vai meneekö maaseudulle. Mutta myös, että sillä on tosi paljon merkitystä, että minkä kokoiseen kouluun menee. Että menee semmoiseen pieneen kouluun, missä sä oot ainoa ulkkari, niin se kokemus voi olla tosi erilainen verrattuna siihen, että jos on isossa koulussa, missä sitten taas niitä on, niin kun ulkkareita on paljon muutenkin, eikä se herätä mitään ihmetystä. Että mulla esimerkiksi just molemmissa kouluissa niin oli muitakin vaihtareita. Ja sitten muutenkin semmoisia lapsia, jotka tuli sitten kansainvälisistä perheistä. Että kun se jälkimmäisessä koulussa se oli yliopistokaupungissa, niin siellä oli sitten proffien muksuja ja näin. Niin siinä ei tietyllä tavalla tullut mitään semmoista ikään kuin erityisleimaa, mitä on sitten taas kuullut joiltakin, jotka on ollut Jenkeissä jossain pienemmässä koulussa. Niin sit se koko koulu on silleen, että hei, nyt tässä on tämä vaihtari ja nyt pidetään koko koulu tästä vaihtarista huolta ja näin. Joo. Mulla tuli ainakin tuommoinen olla toi jälkimmäinen, että semmoinen, että kaikki piti huolta siellä, että oli niin kuin ne vanhemmat oppilaat piti huolta ja etenkin sitten siinä, että joilla oli ollut, niiden luokalla oli aikaisemmin ollut vaihto-oppilas, ne otti kanssa vähän silleen niin kuin siive alle siinä ja ne omat luokkalaiset piti tosi hyvin huolta siinä, että tuli, kaikki oli niin oikeastaan kavereita koulussa, että oli semmoinen olo, että siinä on tosi kiva mennä. Ja miten siisti fiilis toikin on, että jotenkin kun tosi monella on vaikka sellainen vähän kauhuskenaario siitä, että niin kuin saaks mä yhtään kavereita tai että miten se tulee menemään ja että mitä kun mä en puhu kieltä ja näin, niin mulla oli ihan samanlainen kokemus, että sitten kaikki sellaiset, esimerkiksi mun lukujärjestys oli tehty etukäteen sinne kouluun ja sitten mulla oli kaiken näköistä, mulla oli jotain pianon soittoa sillä, että meillä oli koko luokka soitti pianoa. Se oli tosi outo sellainen musiikkitunti, mikä mulle oltiin järjestetty ja sitten yksi oli niin kuin draamaa, eli niin kuin näyttelemistä oli pari kertaa viikossa ja siellä piti pitää jotain monologeja ja sehän oli mulle ihan hirveä paikka, koska sitten mun piti pitää monologi ranskaksi. Voitte vaan kuvitella, toivottavasti siitä ei ole mitään kuvamateriaalia tai videomateriaalia, mutta mä muistan vaan sen, kun mä olin harjoitellut sitä monologia joku pari viikkoa ja sitten sit mä menen sinne niin kuin pitää sitä ja mua jännittää ihan hirveästi. Ja sitten koko se luokka niin kuin pidättää hengitystään, koska ne oli niin mun puolella, ne oli niin silleen, että vitsi, sä oot hyvä niin kuin reipas tyyppi, että se uskallat pitää tämän esityksen. Ei ollut niin kuin kysymystäkään siitä, että joku olisi ollut silleen, että popcornit esiin ja nyt naurataan Marille, vaan se oli just tollaista niin kuin tosi, että oli tosi hyvä tuki koko sen vuoden. Joo. Mitäs muuta? Joo, on siinä niin kuin, tuossa niin kuin joutuu aika paljon tuommoisiin tilanteisiin just sillä tavalla, joo, että että missä on yhtäkkiä sitten ikään kuin kuitenkin sillä tavalla niin kuin koulussa tai jossain muualla, missä yhtäkkiä tietenkin sillä niin kuin kaikkien huomio jotenkin erityisesti kiinnittyy siihen, kun vaihto-oppilas niin kuin tekee suoriutuu jostain. Mutta aina oli just kyllä semmoinen olo, että kaikki niin kuin sitten niin kuin taputti siellä innoissaan ja muuta, sitten kun niistä pääsi, että mäkin jouduin pitää sitten jotain, japanilaiset pitää hirveästi puheista ja niitä harjoitellaan koulussa.
Ja siellä joutui itsekin sitten muutaman kerran harjoittelemaan ja tälleen. Mutta ne oli onneksi siinä vaiheessa, kun osasi jo vähän enemmän. Sitten siinä vaiheessa vasta laitettiin sinne tekemään sitä, että tuli kanssa puhua siellä luokan edessä tai muuta. No kyllä se oli kaikki auttoa aina ja koitti just silleen niin kuin käydä läpi sitä omaa tekstiä tai jotain muuta. Ja sitten kun teki jotain siellä niin japanin kielen kokeita tai muita, niin niissäkin kaverit auttoi hirveästi siinä lukea ja tenttasi noita niitä kanjeja siellä, niitä kiinalaisia merkkejä ja muuta tällaista näin, niin kyllä aina kaikki auttoi hirveästi. Ja siis tuosta musta tuntuu, että silloin kun sä soitit mulle, että haluatko tulla niin kuin keskustelemaan tässä vaihtarivuodessa podcastiin, niin ja niistä tavallaan, niin kuin, että miltä se tuntuu nytte, niin yksi mun ensimmäisistä muistikuvista tai asioista, mitä heti tuli mieleen, oli se, että tähän draama, siis mä en ole todellakaan mikään näyttelijä, mutta siis tähän draamatuntiin liittyi sellainen lopputyö tavallaan, että sitten sen vuoden lopussa meillä oli koko koululle, kaikille niille 500 henkilölle sellainen niin kuin esitys. Ja sitten mulle oli siitä ihan niin kuin, oliko se nyt 4 vai 5 sivua sellaista käsikirjoitusta, mikä oli se mun rooli siinä esityksessä koko koulun edessä. Ja mä en ikipäivänä niin kuin nykyään pystyisi pitää, tai mä en voisi kuvitella, että mä uskaltaisin mennä pitää tuollaista. Mutta jotenkin siellä, kun oli koko ajan tavallaan heitti itsensä mukavuusalueen ulkopuolelle, niin jotenkin oli sellaisessa moodissa, että sit vaan lähti tekemään noita juttuja ja sit vaan niin kuin jotenkin suoriutui niistä, en tiedä miten, mutta jotenkin, että miten, ihan kuin olisi joku Benjamin Buttonin tauti, että oli jotenkin silloin paljon niin kuin uskaliaampi ja sellainen, että heittäytyjä kuin mitä vaikka nykyään on. Joo, vaikka aika vähän siinä kyllä kesti, kun sanoit tähänkin podcastiin kyllä, mutta Niin. Kyllä silloin ei teet ihan hirveästi pitänyt haukutella. Joo, ei kyllä. Silloin itsekin, kun oli semmoisessa pienemmässä kaupungissa, missä niin kuin oikeasti erottui sitten muista, että ihmiset otti valokuvia, kun käveli kadulla ja tuli kokeilemaan, että saako kokeilla, että miltä hiukset tuntuu ja tämän tyyppistä ja näin poispäin. Että niin kuin ihmiset aika paljon niin kuin kiinnitti huomioita siellä kaupungilla. Niin myös sitten oli paikallisessa mediassa aika paljon juttuja. Että sitten musta sitten siellä oli yksi malesialainen ja 2 thaimaalaista, muut vaihto-oppilaat siinä samassa kaupungissa. Mutta sitten mä olin niin kuin ainoa länsimaalainen, joka niin kuin sillä tavalla erottu sitten joukosta. Niin aika paljon sai semmoista niin kuin pääsi siihen valokeilaan siellä. Ja siellä sitten aluksi se tuntui vähän oudolta, mutta kun se oli tapahtunut tasaisesti pitkin sitä vuotta, niin sitten se alkoi tuntua aika niin kuin normaalilta, että ei siihen niin kuin kauheasti sitten kiinnittänyt huomiota taas tällainen. Tuliko tuohon liittyen, niin tuliko sitten taas sulla Risto semmoista fiilistä, että sitten kun sä tulit Suomeen, niin oli silleen, että hetkone, missä tämä mun valokeila on? Ei, kyllä mä hain sitä ihan tarpeeksi itse sitten koulussa. Mä pidin kyllä ihan riittävästi ääntä, että ihmiset huomaa, mutta ei siitä kyllä tullut semmoista oloa, että pitäisi olla koko ajan sitten niin kuin esillä tai haluaisi olla. Että kyllä sitten vähän helpotti, koska kyllä se, vaikka siihen tottu, niin olisi silti aina vähän kiusallista, että jollain tasolla. Mitäs sulla, Mari? No, en mä tiedä, mäkään en ole ehkä sellainen henkilö, joka ihan mega paljon nautti siitä, että on just se huomion keskipiste, mutta sitten mä muistan sellaisen jutun, että oli ihan loistavaa, että oli se niin kuin vaihtariyhteisö myös sitten sen jälkeen, kun tuli takas vaihdosta, koska silloin pystyi niin kuin keskustelemaan niitä kaikkia asioita, mitä oli kokenut ja sitten tuli sellainen tietynlainen kulttuurishokki sitten, kun tuli takas Suomeen myöskin, että sitten huomasi, että niin kuin jotkut kaverit, mitä oli täällä Suomessa vaikka, niin ne ei jaksanut vaan kertakaikkisesti enää kuunnella ja olla innostuneita sun jutuista, which makes sense, koska ne ei ole itse kokenut sitä ja sitten niillä on ollut tavallaan ihan normi lukiovuosi täällä ja sitten sulla on ollut tällaisia kaikkia hurjia kokemuksia ja sä oot reissannut vaikka missä ja näin, niin se oli jotenkin kiva, että oli se tukiverkosto mua ainakin auttaa ihan hirveästi ja se myös motivoi tekemään sitä vapaaehtoistyötä, mitä me tehtiin sen jälkeen. Kyllä, mulla oli ihan sama, että siellä oli aina hauska jutella ja kertoa tarinoita ja kuulla tarinoita. Voisiko tästä
Tämä itse asiassa tuli just mieleen, että voisiko se mennä niin, että vapaaehtoisiksi, koska siis meitä kaikkia päätyy ne tyypit, jotka tarvii kaikista eniten vertaistukea. Joo, ja se on vähän niin tämmöinen terapiahetki. Joo. Mutta joo, ei siis, mä allekirjoitan tämän ihan täysin just sen, että se oli just näistä, että on joku semmoinen paikka, missä voi sitten ikään kuin, ei, musta tuntuu, että se ei ole pelkästään sitä, että purkaa niitä kokemuksia tai jotenkin käsittelee, mutta myös se, että pääsee jollain tavalla elää sitä vaihtarivuotta vielä vähän pidemmälle, koska sitten kun oli vetämässä leirejä, niin tuli sitten taas ulkomaalaisia vaihtareita Suomeen, niin sitten jotenkin siitä tuli se fiilis, että nyt tämä oma vaihto-oppilasvuosi jollain tavalla jatkuu ja sitten sit voi niitä juttuja silleen vähän ehkä elää uudestaan tai jotenkin näin. Joo, kyllä se nyt miettii silleen, että on monta kertaa selkeä, kun on, ei ole enää ollut näissä vaihto-oppilas niin kuin aktiivinen ja muuta. On miettinyt sitä, että pitäisikö lähteä taas vähän silleen käymään, että tekee vaikka jotain haastattelua tai pitää jotain niin kuin pyytää aina silleen, että kun lähteville, niin sitten jotain, että niin kuin tulee joku vanha vaihto-oppilas puhua sinne tai tämän tyyppistä tai haastattelee niitä, jotka on lähdössä, niin tämän tyyppisiä tai hakee siis vaihto-oppilaaksi, käydä haastattelemaan ja muut tämän tyyppistä. Kyllä tuollaista niin kuin vähän kaipaa sitä sille niin kuin, siis tietyn tyyppistä semmoista niin kuin kokemusten jakamista yhteisöä. Siitä. Joo, se on ihan totta, mutta mä oon kyllä huomannut, mä en ehkä enää nyt lähtisi. Sinne tulee tällainen Maritati. Joo, 30-vuotiaana ehkä hän jaksa, että tulee sellainen buukalla. Menkää lapset nukkumaan. Kukaan ei halua mua sinne leireille, mutta mä oon huomannut sellaisen, että esimerkiksi nyt mä olin joskus syyskuussa mökillä sellaisten tyyppien kaukinen kaaman, tai siis ne oli niin kuin mun puolison kavereita. Ja sitten jossain vaiheessa tuli ilmi, että joku sanoi vaan jotain, että joka liittyi hänen vaihto-oppilasvuoteensa. Sitten kävi ilmi, että siinä jossain 7 henkilön pöydässä, niin 3 tyyppiä oli ollut vaihto-oppilana tai 4 tyyppiä. Ja siitä heti syntyi sellainen niin kuin yhteys niiden tyyppien välille, mikä on ihan joku sellainen maaginen, että kaikkien näiden vuosien jälkeen, ja vaikka kaikki on ollut ihan eri päin niin kuin puolella maailmaa, niin jotenkin tietää sen fiiliksen, mitä on mennä tosi yksinäisessä tilanteessa vaikka joka päivää kouluun tai niin kuin tietää sen jotenkin koti-ikävän ja tietää sen, että miten outoa on asua toisen perheen luona tai jotain tällaista, niin mä saan siitä tosi paljon irti, että sit syntyy näitä niin kuin yhteyksiä ja siinäkin pitää olla aina tosi varovainen sitten, että se on tosi helppo alkaa jyrää kaikki jotain niin kuin illallista ja lounaskeskustelua pöydän ympärillä, jos siinä on pari tyyppiä, jotka on ollut vaihto-oppilaana, koska sä löydät vaan siis niin paljon puhuttavaa, että vaikka mekään ei olla ikinä hengattu ennen, niin mä veikkaan, että me voitaisiin hyvin käydä bissellä ja siis 3 tuntia niin kuin puhua näistä asioista ihan helposti. Niin, mun mielestä se paikkaa sen tavallaan sen, mitä silloin kaipasi sit paljon enemmän, kun oli just tullut takaisin. Joo. Mentäisikö seuraavaksi siihen sitten, että miten te koette, että miten tämä vaihtarivuosi on heijastunut sit pitkässä juoksussa? Että tosiaan, että meillä kaikilla siitä vaihtarivuodesta on jo yli 10 vuotta, niin mitä tulee mieleen, mihin kaikkeen se on vaikuttanut? Mä mietin etukäteen, kun tuo oli yksi niistä kysymyksistä, mitä sä ajattelit tässä niin kuin aiheeksi. Aika vaikea kysymys kyllä silleen, koska se on kuitenkin, ei tiedä mitään muuta kuin sen, mitä niin kuin tämä on oma elämä ollut, että miten sitä vertaisi siitä, mutta kyllä mä uskon, että se mihin se on varmasti vaikuttanut on se, että semmoinen tietyn tyyppinen päättäväisyys ja niin kuin uskallus lähteä tilanteisiin, missä tietää, että voi tulla niin kuin epämukavia tilanteita, niin että kyky kohdata niitä on semmoinen hyvä ja vähän ei ennakkoluuloja ymmärtää, niin kuin, että vähän silleen, että pystyy tarkkailemaan itseensä ja omaa käytöstä ja mukauttaa sitä uusissa tilanteissa, uusissa ihmisjoukoissa tai niin kuin kaveripiireissä tai muussa tämän tyyppisessä. Että sen mukautumista ja epämukavuusalueelle viihtymistä, vaikka ei se nyt vaihto-oppilasvuosi varmasti mitenkään siis epämukavaa
noin niin kuin lähtökohtaisesti ole. On niin kuin paljon kivoja asioita, mutta on niin kuin se, että, niin kuin, että nuori päättää, että lähtee, että haluaa lähteä semmoiseen maahan, mistä ei tunne ketään, ei tunne, joutuu ihan vieraaseen perheeseen. Niin kyllähän niin kuin, kyllä sen tietää, että se on niin kuin iso paikka, että missä pitää niin kuin oikeasti sitten niin kuin katsoa, että miten itse käyttäytyy ja muuta. Ja koittaa kunnioittaa kaikki ihmisiä ympäriltä ja etenkin murrosikäisiltä saattaa olla vaikeaa. Joo, ja kyllä just se, että sen voi sanoa omaltakin kohdalta, että kyllä sinne vuoden joukkoon on mahtunut vaikeita päiviä. Että tosiaan, että se ei kyllä läheskään aina ole pelkästään vaan semmoista ruusulla tanssimista. Vaikka tosin kyllä niitäkin tarinoita on kuullut, että jotkut, jotka on tyyliin päätynyt jonnekin, ja sitten ne on vaan surffannut koko vuoden ja ollut ihan älyttömän siistiä. Ja sitten just miettii sen vuoden aikana tai sitten just sillä hetkellä, kun oli niitä vähän vaikeampia hetkiä, niin miettii silleen, että no miksi mulla tämä ei voisi olla tämmöistä. Mutta sitten ehkä niitä vaikeampiakin juttuja on oppinut jälkikäteen sitten vähän arvostamaan. Ja mä veikkaan, että niillä surffareillakin oli sellaisia hetkiä, mitkä oli tosi vaikeita, mutta ne ei ehkä vaan punnahda sitten sieltä ensimmäisenä mieleen, koska mä väittäisin, että mulla oli aika tollainen surffailuvuosi, että se oli niin kuin, mulla oli ihan superkiva perhe, superkiva talo, niin kuin superkiva just tämä kouluympäristö ja ihana luonto, laskettelu ja tollaista koko tavallaan vuoden, niin se oli tosi kivaa, mutta sitten mä muistan sellaisia tosi myös niin kuin rankkoja tilanteita, jotka sitten tuli vähän silleen puskista, että ehkä sitten mä puhuin siitä, että koko ajan meni sen tavallaan sen comfort zonein ulkopuolelle helposti, niin sitten jos meni vähän niin kuin liian pitkälle, että esimerkiksi kerran mä lähdin sellaiselle, ilmoittauduin vaan mukaan sellaiselle luokkaretkelle, joka meni sitten Chicagoon ja mä en tuntenut sieltä ketään ja sitten mä ajattelin, että no miten tämä on yhtään niin kuin erilainen juttu kuin, että silloin kun mä tulin tänne kouluun, niin enhän mä silloinkaan tuntenut täältä ketään. Mutta siinä vaiheessa oli jo jotenkin silleen käynyt sen kertaalleen läpi ja tehnyt hirveästi duunia, että sä oot niinku osa jotain porukkaa. Niin sitten mä muistan sen bussimatkan sinne, kun bussimatka on muutenkin vaikea, kun sä istut vain yhden henkilön vieressä ja sit mä en edes istunut kenenkään vieressä. Ja mulla oli vaan sellainen olo, että nyt tää on niinku ihan liikaa, että miksi mä lähdin tälle reissulle ja että en mä mitenkään nyt vaan uskalla mennä juttelemaan mun tällä tavallaan huonolla ranskalla noille tyypeille tuolla takapenkillä, että ei vaan pysty, niin mä muistan, että silti niitä tilanteita tuli jotenkin, mitkä oli ihan äärimmäisen vaikeita. Joo, oli tietenkin hetkittäin niin kuin paha koti-ikävä iski aina välillä silleen, niin kuin, että se on varmaan just joskus niin kuin ensimmäinen 3 kuukauden aikana tai 3 kuukauden jälkeen tuli ja sitten oli sit niinku pari kuukautta ennen kuin tuli Suomeen takaisin, niin siinä tuli, että ne oli semmoisia hetkiä kyllä, että missä oli, mutta yleisesti niin katkesi ajatus. Okei, mutta mitä? Et ei se ehkä niinku päällimmäiseksi jää mieleen. Joo. Noin huonot hetket ja nyt, kun puhuttiin siitä, että miten tämä on vaikka muokannut meitä ihmisinä tai miltä tuntuu nyt niin kuin 12-16 vuoden jälkeen, niin tollaiset jutut tuntuu vaan sellaisilta, että no totta kai sulla oli huono fiilis, kun siinä vaiheessa mä vaan niin kuin ruoskin itteeni sillä, että no nyt tsemppaat vaan ja nyt, että miksi sä oot tällainen loseri, joka itkee tämän niin kuin etupenkillä, vaan nyt vaan niin kuin, että kyllä sä pystyt tähän. Niin sillä jälkeenpäin ajateltuna on paljon armollisempi sille 17-vuotiaalle Marille. Totta kai toi oli tosi vaikea tilanne. Totta kai se oli niin kuin hankala. Jos miettii, että mitä on saanut irti vaihtarivuodesta, niin mä voisin kirjoittaa siitä 20-sivuisen esseen. Että musta tuntuu, että on saanut ihan tosi paljon irti siitä. Ihan, vai siis, 200-sivuisen kirjan? No 200-sivuisen kirjan, mutta mulla ei ehkä riitä kärsiä sellaiseen. Mutta siis jos miettii konkreettisella tasolla, niin ihan se kielitaito. Mä oon sen takia saanut ainakin 3 eri duunia, mitä mä oon hakenut. Mä oon pystynyt mennä Ranskaan tekemään töitä. Mä oon päässyt varmaan kauppakorkeakouluun sen takia, että mä osasin ranskaa, koska mä hain kansainväliselle linjalle, johon pystyi hakemaan haastattelujen kautta. Ja sitten
mä opiskelin Turun kauppiksessa ja siellä oli tosi vahvana tällainen, että sun pitää tehdä tosi paljon niin kuin kielten opintopisteitä. Ja joillekin ihmisille se oli tosi rankkaa, koska sit sun piti niin kuin rämpiä niitä peruskursseja. Niin mulle se oli ihan superhelppoa, kun ne oli enemmän sit sellaisia substanssikursseja, ne kielten kurssit. Niin siis ihan pelkästään noi asiat, tollaiset tosi konkreettiset jutut on vienyt niin kuin tosi paljon aikaa ja vaivaa vaan sillä, että jakso tehdä sen effortin silloin. No, tuleeko sinulla Mari näiden konkreettisten juttujen mieleen jotain muuta sellaisia asioita just, jos miettii, että mitä on saanut irti tai millä tavalla se on vaikuttanut? No sitten on esimerkiksi, että on saanut ihan toisen perheen. Mähän siis juttelen mun host-vajan kanssa Facebook Messengerissä varmaan siis viikoittain vieläkin, että meillä on tosi hyvä, se oli ihan huipputyyppi ja sitten meillä oli tosi hyvä sellainen niin kuin tavallaan vaivaton yhteys, että sitten se lähettelee mulle jotain kuvia milloin mistäkin jostain uusista puista, mitä se on istuttanut sen takapihalle ja tällaisia. Ja sitten mä vaan vastailen, että hehe, hieno. Niin kuin tällaista vaivatonta keskustelua, niin musta tuntuu, että mulla on toinen perhe toisella puolella maailmaa. Ja sitten, no ihan, että just mitä sä sanoit Risto, että tosi vaikea ehkä kuvitella mitään muuta, koska tämä on tämä elämä, minkä olen itse elänyt. Mutta mä tosi helposti vaikka huomaan, että mä sanon joo kaikkiin asioihin ja sitten mä tartun kaikkiin sellaisiin juttuihin. Esimerkiksi mä olin tämän ennen kuin korona alkoi, niin mä olin Lontoossa komennuksella ja sekin oli mulle sellainen ihan, että mä niin kuin hain sitä komennusta ja halusin lähteä ja halusin kokea jotain uutta, vaikka se oli tosi, tai tosi moni tyyppi oli silleen, että oho, että wow, että lähet vaan sinne niin kuin yksin sinne toimistolle, niin jotenkin se ei ole enää sellainen, ehkä se on vienyt sellaisia tiettyjä henkisiä esteitä kaatanut. Pois. Ihan varmasti. Mä oon kyllä, että kyllä se on niin kuin monessa asiassa kaatannut semmoinen, niin että just semmoista, että kynnys tehdä asioita ja tehdä päätöksiä on pienempi. Jep. Ja sitten semmoinen niin kuin itsenäistyminen, mikä tuli varmasti silloin niin kuin teini-ikäisenä sen jälkeen, että kyllä ainakin äidin kanssa, kun on puhunut asiasta, niin sanoin, että kyllä se niin kuin kaikista muuttui ihan selkeästi semmoinen, että oltiin niin kuin paljon itsenäisempiä, että vaadittiin vähemmän vanhemmilta se vaihto-oppilasvuoden jälkeen. Niin kuin, että onko se niin kuin ikään liittyvä asia tai muuten, mutta sanoin noin niin kuin yleisesti, että vähemmän tarvittiin katsoa perään ja tarvittiin tukea sit niin kuin asioissa niin kuin itse niin kuin kotoa pois muuttaessa ja tämän tyyppisissä asioissa. Pikkuveli on siitä hyvä esimerkki, että taas, että se taas ei pystynyt pysyä Suomessa enää ollenkaan tämän niin kuin vaihto-oppilasvuoden jälkeen, että heti kun pääsi lukiosta pois, niin sitten lähti ulkomaille ja viettää aikaa vähän tekemään töitä ja sitten tuli tekemään Suomeen varusmiespalveluksia taas ulkomaille ja sitten kun tuli sieltä Ausseista takaisin vuoden jälkeen, niin sitten se muutti loppujen lopuksi kokonaan ulkomaille, että sillä se on vaikuttanut vielä ehkä vähän niin kuin enemmän sitten se ulkomaan vuosi, että sitten lähti kaipaa sitä ulkomailla olemista. Muistatteko te, että miten teidän kaverit sitten Suomessa, tai jos teidän pitäisi nyt veikata, että miten teidän kaverit sanoivat, että miten te muutuitte sen vuoden aikana, niin minkälaista palautetta sieltä suunnalta sitten olisi tullut tai tuli? Mulla on vähän vaikea sanoa silleen, koska mun paras kaveri yläasteelta muutti ulkomaille just samaan aikaan. Ja sitten sit mä menin semmoiseen lukioon, missä ei tullut yhtään muita ihmisiä samasta koulusta, mistä mä niin kuin samalta yläasteelta. Ja sitten kun mä lähdin puolessa välissä niin kuin vuotta, niin ei hirveästi kerennyt niin kuin tutustua ihmisiin ja näin poispäin. Ja mutta sitten sen jälkeen oikeastaan sitten saikin kaikista nämä pisimmät kaverisuhteet solmittua sen vuoden jälkeen. Että ei oikein ole saanut koskaan semmoista niin kuin kavereilta samanlaista palautetta tuosta, mitä vanhemmilta on sisaruksilta on sitten saanut. Mulla on vähän samanlainen surullinen vastaus, että ei oikein ollut kaveri. mitään eroa, koska siis mä olin tosiaan asunut siis ulkomailla siihen asti, kunnes sit mä asuin vuoden Suomessa, mutta mä menin uuteen lukioon ja siellä sitten, ja sit mä vaihdoin sen jälkeen lukioon, että ei mulla jäänyt ehkä siitä vuodesta hirveästi edes niinku sellaisia läheisiä kavereita, jotka olisi osannut sanoa, että sä muutuit tälleen ja tälleen.
Ja en tiedä, voisi kyllä kysyä ehkä vanhemmilta tämän jälkeen, nyt kun on vähän herätellyt näitä muistoja, että mitä esimerkiksi mun sisarusten mielestä, että miten mä muutuin siinä aikana, mutta en mä usko, että ne sanois mitään, että huonompaan suuntaan ainakaan. En mäkään usko. Asia, mitä itse muistaa, se, että ruokavalio muuttui. Aikaisemmin hyvin nirso, niin en syönyt kalaa tai mitään muuta silleen, niin kun lähti Japaniin, mutta siellä ei oikein pystynyt sanoa millekään ei, niin sit oikeastaan sen jälkeen on syönyt mitä tahansa. Että se oli ehkä semmoinen aika konkreettinen esimerkki, että miten muuttui, että semmoinen uskallus syödä erilaista ruokaa ja muuta, niin muuttui kokonaan. Joo. Musta tuli ehkä vähän nyt kun sä sanoit ton, musta tuli ehkä vähän terveellisempi sen vuoden aikana, koska mun host-vanhemmat oli tosi terveellisiä ja nehän siis oli tosi tarkkoja siitä, että kuinka paljon syödään. Että sitten kun jotkut ihmiset, jotka lähti vaihtoon, niin ne lihos joku 10 kiloa, niin mä laihduin 4 kiloa siellä vaihdossa sen takia, että ei saanut syödä hirveästi herkkuja ja ei saanut juoda vaikka limua. Mä en edes tiennyt, että limu olisi jotenkin vaarallista, kun mä lähdin sinne. Ja sitten mun host-äiti oli ihan kammoissaan, että miten sä voit juoda näin paljon kokista. Ja sitten se oli eka kerta, kun tavallaan mulle kerrottiin, että tämä voi olla epäterveellistä. Niin sitten ehkä sellaisia juttuja tuli. Joo, koska yksi asia, mitä on kuullut, kans semmoinen, koska se on vähän mantra, mitä musta tuntuu, että näissä vaihtaripiireissä sanotaan, että se voi tuntua erilaiselta tai erikoiselta, että kun on itse ollut vuoden ja sen vuoden aikana muuttunut tosi paljon. Ja sitten kun tulee takaisin Suomeen, jossa kaverit on elänyt sitä samaa elämää samalla tavalla ja sitten on joku semmoinen jännä ero sen välillä, että tuntuu, että itse on saattanut muuttua tosi paljon ja sitten kaverit on ollut, ne ei ole muuttunut miksikään, että ne on ihan samanlaisia. Joo, kyllä tuntuu. Mutta sitten jos mä omalla kohdalla mietin niin se on myös vähän vaikea sanoa, koska sit kun oli sen vuoden ollut poissa, niin siinä kuitenkin sitten lukiossa tippu ikään kuin vuodella alaspäin, niin et vaikea sitten sanoa, että kiinnittiinkö tuohon sitten kuitenkaan niin paljon huomioon. Tai ainakaan mä en enää itse ihan kauhean hyvin muista, että olisi ollut se fiilis, että jotenkin nyt olisi muuttunut ihan sikana verrattuna muihin. En mä käy niin muista kiinnittäneeni huomioon ihan noin tarkkaan tuollaisia asioita, koska tosiaan sama juttu, että sitten oli oikeastaan niin kuin ihan uusien ihmisten kanssa niin kuin tunneilla ja muita, että jotka ei ole koskaan aikaisemmin tuntenut, niin ei silleen niin kuin koskaan. Mutta kyllä mä väitän, että silleen niin, tuli vähän sosiaalisempi. Niin kuin, vaikka mä kuvittelen, että aina kaikki, jotka niin kuin lähtee vaihto-oppilaaksi, on jollain tavalla niin kuin sosiaalisia tai vähintään niin kuin sosiaalisesti taitavia tai älykkäitä ihmisiä. Että ne, jotka niin kuin pärjää siellä. Sillä, ja tietenkin semmoinen ulospäin suuntautuneisuus on niin kuin siinä hyvä asia. Mutta kyllä se jotenkin teki semmoisen, kun oli taas mennyt semmoinen tilanteessa, että ei tunne ketään, saanut kavereita sieltä, niin siitä tuli semmoinen niin kuin rohkeampi olo sitten myös, kun tuli takaisin, että vaikka se oli taas niin kuin ihan uusi ihmisiä, mutta ei ollut yhtään semmoinen olo sitten, kun, että mä oon ihan yksin, vaan sitten se niin kuin hyvin nopeasti sai sitten uusia kavereita kuitenkin niistä uusista koulukavereita, niin ketä on siellä samaan aikaan tunnilla niistä nuoremmista, niin ehkä se ei ole semmoinen, niin kuin, että se ei, niin kuin, ei muu, se on semmoista niin kuin lisää, mitä tulee lisää, niin sitä on ehkä vaikeampi huomata silleen suoraan kuin se, että jos olisi muuttunut päinvastaiseksi tai tämän tyyppistä. Tajuutko, mitä tarkoittaa, mutta joo. Että semmoista niin kuin rohkeutta ja muut, kun tulee lisää, niin ei sitä välttämättä niin kuin huomaa, että on niin kuin hirveästi muuttunut, koska sitten niin kuin kaikki asiat, kun tuntuu helpommalta. Jos olisi taas mennyt siihen, että asiat tuntuu vaikeammalta, niin sen huomaisi varmasti enemmän. Joo, myös toi on itse asiassa hyvä pointti, että sitten kun tuli takaisin, niin kyllä siinä ne uudetkin lukiotutut, tai siis silleen, niin kuin, että se uusi vuosikerta, mikä sitten oli siellä lukiossa vastassa, niin musta tuntuu, että siihenkin porukkaan vielä jotenkin aika hyvin silleen sitten pääsi mukaan. Toki sitten taas omalla kohdalla siihen voi vaikuttaa se, että kun kävi Tapiola musiikkilukion, niin sitten taas musalinilaiset Tapiolassa ehkä on vielä jotenkin silleen korostetusti vähän, voisiko sanoa, että keskenään vielä jotenkin tekemisessä, mutta kyllä siihen saattoi sekin vaikuttaa, että sitten, että kun oli yhden kerran käynyt sen prosessin läpi, että miten mä tutustun kokonaan uusiin ihmisiin ja luon uusia ihmissuhteita, niin sitten se on sen jälkeen vähän helpompaa.
Joo, etenkin se, että millä tavalla niin kuin esittelee itseään sen, miten, että miten käyttäytyä silleen, kun tulee semmoisen ihan uuteen tilanteeseen, niin siinä, että mitä kaikkea itsestään tuo esiin siitä heti alkuun ja, tai millä tavalla käyttäytyy, niin ehkä se on, tulee silleen luonnostaan sit silleen enemmän. No. Olen käynyt tämmöisen niin kuin vaihto-oppilasvuoden läpi. Tämä on itse asiassa, Tani, sano vaan. Niin, siis kun mähän sanoin aikaisemmin just sitä, että miltäköhän tuntuu tulla Suomeen vaihto-oppilaaksi, niin mehän ollaan tavallaan myös kaikki koettu se tietyllä tavalla, koska me ollaan tultu takaisin siitä vaihdosta sit Suomeen, niin kuin tavallaan säkin oot tullut uuden luokan niin kuin piiriin näin. Niin mä kyllä muistan, että se oli mulle vähän shokki, että mä vaihdoin siis lukioa ja mä menin Helsingin ranskalais-suomalaiseen lukioon, joka on ihan huippupaikka ja siellä oli tosi hauskat 2 vuotta. Mutta se oli myös sellainen paikka, missä kaikki ne luokkalaiset oli ollut mitä siis monta, ainakin 9 vuotta, 11 vuotta melkein niin kuin tuntenut toisensa ihan silleen play schoolista asti. Ja se oli aika vaikea, vaikka se oli, mä väittäisin, että se oli paljon vaikeampaa niin kuin saada kavereita sieltä täällä Suomen päässä, sellaisia hyviä ystäviä, kuin sitten, tai että siihen meni enemmän aikaa kuin silloin siellä Quebecin päässä. Että kyllä se oli aika hurjaa ja se ehkä sitten, kun tavallaan oli sellainen luotto siihen, että mä selviydyn vaikka mistä tilanteesta, niin siinä huomasi sen, että miten tärkeä se konteksti on siitä ympäristöstä ja että minkälaisia ihmisiä sinua on sitten vastaanottamassa siinä tilanteessa. Joo. Onhan se tietenkin se niin kuin erilaisella, niin kuin, erilainen tilanne, että kun kouluun tulee vaihto-oppilas, niin se on niin kuin sellainen, että okei, ihmiset enemmän tietää, että okei, tästä vähän pitää enemmän huolta, että niin kuin sitä kohdellaan eri tavalla, mutta sitten jos tulee vaan toinen suomalainen omaan kouluun, no mulla on jo omat kaverit, ei ehkä jaksa niin paljon sitten. Että se voi olla sillä tavalla niin kuin rankempaa tullakin takas Suomeen. Niin kuin sen vaihto-oppilasvuoden jälkeen siinä mielessä, koska omilla kavereilla, sillä kaveriporukalla on voinut niin tapahtua asioita, ne on tehnyt, se on niin kuin muovautunut sen vuoden aikana, mitä itse on ollut poissa, mitä ei ole itse kokenut sitten ja siellä on ollut niin kuin yhteistekemistä ja tämmöisiä niin omia yhteisiä tarinoita. Se tulee vähän ulkopuolisena siihen, että voi olla, niin kuin kaverit säilyy ja näin poispäin, mutta voi olla vähän semmoinen, että okei, että mä en tiedä tuosta mitään, että mitä te olette tehnyt viimeisen vuoden aikana. Ja siinä ehkä vielä entistä enemmän korostuu just se vaihto-oppilas niin kuin aktiivien porukka, koska siellä sitten niin kuin kaikki oli vähän samassa tilanteessa. Jep. Ja mulla oli sellainen onnellinen tilanne, että mulla oli pari kaveria, jotka oli ollut vaihto-oppilaana, jotka oli sitten tuolla samassa koulussa sillä vuosikurssilla, niin niistä sai sitten heti sellaisen tuen ja että en mä ollut todellakaan missään nimessä yksin. Ja niin kuin sanottu, niin kyllä niissä muissakin sitten tuli ystäviä, mutta siinä vaan meni, joten se oli erilainen dynamiikka, siinä meni paljon pidempään. Joo, omalla kohdalla itse asiassa sama juttu, että pari tuttuu oli sitten kanssa saman aikaan vaihdossa. Se pikkasen meni silleen limittäin sen toisen kanssa, mutta varsinkin tämä toinen kundi, jonka kanssa oli samaan aikaan, niin siinä oli hyvin vahva jaettu yhteinen kokemus sitten, koska sen kanssa tuli viestiteltyä sitten. Viestiteltyä sähköpostilla sen vuoden aikana kanssa jonkun verran ja että kyllä sekin, voi sanoa, että se oli hauskaa, että sitten, että siinä omassa tuttava piirissä oli sitten joku, jonka kanssa niistä pystyi kanssa että vielä puhumaan ja näin. Ehkä tuohon kulttuurishokkiin tai nimenomaan takaisin tuloon liittyvää kulttuurishokkiin voisi mennä, koska se on myös sellainen asia, mistä musta tuntuu, että näillä vaihtarileireillä kanssa, voisiko sanoa jollain tavalla, tai siitä varoiteltiin, että tämmöinen saattaa olla luvassa kanssa, mutta oliko teillä muita asioita sitten siihen takaisin tuloa, tai mihin olisi kiinnittänyt huomiota? Oli ihan siis niin yksinkertaisesti, mutta oli niin kuin oman perheenkin kanssa, oli vähän outoa aluksi. Silleen kun oli, silleen niin kuin tuli takaisin omaan perheeseen, niin sielläkin oli kuitenkin, niin ihmiset oli tehnyt asioita, siellä oli tapahtunut kaikkea, niin kun on kerran kuukaudessa tai kerran 2-3 kuukaudessa, kun on yhteydessä niin kuin omaan perheeseensä, niin eihän, kyllähän siinä niin kuin ehtii tapahtua kaiken näköistä. Ihmiset sielläkin, pikkuveli, isosisko kasvaa koko ajan ja niillä tapahtuu omia asioita ja tämän tyyppistä. Ja sitten tulee ja yhtäkkiä on silleen, että no, mitäs kaikkea täällä on tapahtunut, että mitä kaikkea te olette tehnyt. Ja sitten niillä on niin kuin siellä tapahtunut, että oli se niin kuin hetken aikaa siinkin meni, että sitten tottu taas siihen ajatukseen tai niin kuin tilanteeseen. Ja
Musta tuntuu, että mulla oli meidän perheen kanssa vaan silleen, että mä olin niin helpottunut, vaikka oli ihana perhe, mutta just kun se mun äiti oli tosi sellainen holhoava, niin mä vaan halasin meidän äitiä silleen, että kiitos, että sä et ikinä aja mua mihinkään. Mulla on tää vapaus, että jotenkin mä muistan sen helpotuksen, kun sitten se oli kuitenkin vähän niin kuin sellainen uni, kun sä menit yksin niin kauas sun kotoota. Ja sitten kukaan ei oikein tiedä, että mitä siellä tapahtui. Ja sitten tuli takaisin siihen niin kuin lähtötilanteeseen Suomeen. Niin se oli vähän niin kuin sellainen outo, että tapahtuiko sitä edes. Mutta mä muistan, että se oli tosi ihanaa perheen kanssa. Että en mä sitten tiedä, että oliko siitä varsinaisesti. No ehkä sellainen, että mä lintsasin aika paljon koulussa siellä Quebecissa, kun siellä oli sitten jotain esimerkiksi niitä fysiikan tunteja, mitä mä en siis vaan kertakaikkisesti ranskaksi ymmärtänyt niitä fysiikan asioita. En sano, että ymmärrän muillakaan kielillä, mutta jotenkin ei vaan niinku yhtään kiinnostanut. Niin sitten mä aina sen toisen vaihtariin, joka oli siellä koulussa, niin sen kanssa niinku lähdettiin johonkin ostarille tai jotain siinä aikaan, niin sitten mä muistan, että kun tuli takaisin Suomeen, niin yhtäkkiä sä oot lukion toisella ja sun pitäisi seuraavaan vaan kirjoittaa. Niin oli yhtäkkiä ja sitten miettii, että mihin sä menet sen lukion jälkeen tai mitä sä teet sun elämällä ja tällaisia ihan kohtuuttoman isoja päätöksiä tehdä. Niin se oli tosi rankkaa, että sitten yhtäkkiä sä tulit sellaisesta niinku vacationilta takaisin tavallaan oikeaan elämään. Joo, aika ennen. Mä muistan taas omalla kohdalla sen, että tai kun sitä on ajatellut jälkikäteen, niin tuntuu siltä, että itse saattoi koulun suhteen olla siellä vaihdossa vähän turhankin tunnollinen. Että oli tottunut silleen ihan Suomessa siihen lukion ykkösen asti, että tekee aina läksyt ihan niin kuin kaikki mahdolliset ja että panostaa kouluun. Ja sitten se moodi jollain tavalla oli sitten kanssa siellä jenkeissä päällä. Ei niin, että sitä olisi jotenkin... Ei niin, että siihen olisi suhtautunut ihan samalla tavalla, enkä mä itse asiassa kokenut, että siihen välttämättä olisi ollut minkäänlaista painetta vaikka sen host-perheen suhteen tai näin. Mutta jotenkin sille on jäänyt se fiilis, että okei, ehkä olisi sen koulun voinut ottaa vähän rennommin. Tai sanotaan näin, että jos mä nyt sitten ohjeistaisin sit nuoria, jotka nyt on lähes vaihtovuodelle, niin ehkä sitten just niille, jotka on tottunut olemaan semmoisia ikään kuin suorittajapersoonia, niin sitten saattaisi sanoa, että nyt niin kuin, että sitä koulua ehtii tehdä sitten, kun tulee takaisin. Että nyt voi ottaa ikään kuin irti sitten ne jutut, mitä ei voi sitten tehdä sitten Suomessa. En mä nyt sitä sano, että kannattaisi ihan semmoisella hällä väliä asenteella kokonaan mennä, mutta... Kyllä mä sanoisin ehkä samaa, että koittaa niinku niitä muita asioita sit niinku keskittyä enemmän kuin pelkästään niihin, ihan pelkästään kouluasioihin. Että se on paljon muuta koettavaa. Se on vuosi elämästä on kuitenkin lyhyt aika loppujen lopuksi, mutta siellä se on kuitenkin aika paljon määrittelee kuitenkin. Tai se vaikuttaa niin paljon kuitenkin moniin asioihin ja ne voi olla tosi ainutlaatuisia ne kokemukset siellä, niin koittaa etsiä sitten jotain muita. Että on se nyt niin kuin harrastuksiin panostaa tai niin kuin uusiin kavereisiin, kaveriporukkaan ja tämän tyyppisiä asioita. Tai sitten sen perheen kanssa ajan viettämiseen. Tämmöisiä asioita sitten enemmän kuin että ihan pelkästään vaan sitä koulua koittaa. Joo. Niin. Tosin mä veikkaan, että tuossa saattaa myös vähän olla silleen host-perheiden välillä ero. Että kyllä mä esimerkiksi muistan jotkut vaihtaritutut, joiden kanssa siellä juttelin, sanoit, että niiden perhe jotenkin oli silleen vähän niin kuin proaktiivisesti ollut sillä sanonut, että no ei, nyt älä keskity siihen kouluun. Ja hei, että mitäs jos lähettää tämmöiselle parin viikon lomalle? Tai siis silleen, että siinäkin olisi tosi, se on niin paljon siitä kiinni, että minkälainen perhe sitten sattuu olemaan, että miten siihen, tai että miten toi juttu menee. Mä muistan, kun silloin kun mä lintsasin hirveästi niiltä, se oli siis, alkoi olla sitten ihan sitä loppuvuotta, niin sitten se oli ihan superhauskaa, kun mun host-äiti oli tosi silleen tarkka siitä, että sähän sitten käyt koulua ja syöt terveellisesti ja liikut ja näin. Niin sitten meillä oli aina niin kuin 4 eri tuntia päivässä ja sitten joka tunnin alussa otettiin sellainen, että ketkä on paikalla
Ja sitten Mari ei ollut paikalla aina niin kuin silloin tällöin. Ja sitten joka kerta se meni sinne kansliaan se tieto siitä. Ja sitten joka ikinen kerta soitettiin just tälle mun host-äidille, että Mari ei ollut paikalla tällä ja tällä tunnilla. Ja se soitto tuli vielä silleen sen koulupäivän jälkeen, joskus silleen just kun me oltiin syömässä dinneriä, niin sitten aina tiesi, että siihen aikaan tulee se puhelu. Sitten se oli pari ekaa kertaa niin kuin hirveä puhuttelu ja sellainen, että ei, että et sä voi lintsata kouluun. Sitten mä olin vaan silleen, että no kun ihan oikeasti, että kyllä mä voin. Niin sitten jossain vaiheessa se mun äitikin antoi sitten vähän periksi. Siitä tuli sellainen ihan huippuläppä meidän perheessä, että sitten puhelin aina soi ja sitten Marjolaine meni vastaamaan ja sitten se katsomaan silleen. Niin se oli tosi hauskaa, mut nimenomaan, että on eri suhtautumisia. Joo. Toi oli muuten jännä, mitä sä sanoit noista nimien keräämisestä, niin yksi semmoinen tosi mieleenpainuva asia Jenkeistä oli just se, että ainakin niissä molemmissa kouluissa, missä siitä, niin siellä oli hallway passit. Että jos sä halusit käydä veskissä kesken tunnin, niin sun piti pyytää opettajalta lappu, johon sä saat nimen, koska sitten, että jos tulee kesken tunnin joku vartija siellä koulussa vastaan, niin sitten sä voit näyttää, että sulla on ikään kuin lupa olla se. Olisikohan ollut silleen, että siellä oli musta jälkimmäisestä koulusta tyyliin yhden semmoisen maikan, mikä oli jotenkin vähän, siis se oli vaikutti semmoiselta oikein kunnon 70-luvun hipiltä, sille pitkät harmaat hiukset ja se oli tosi rennooloinen. Mutta muuten käytännössä, niin kyllä jossain vaiheessa just itse niin mietti siinä, varsinkin siinä ekassa koulussa, kun se oli vielä semmoinen, että se oli siis se koulun rakennus, että se ei ollut, tai että se oli semmoinen niin iso neliö, iso kuutio, että siellä osa luokista oli semmoisia, että niissä ei ollut ikkunoita, mitä muuta kuin pelkästään siinä ovessa. Ja sitten vielä, että niissä ikkunoissa oli jotain semmoisia niin metallivahvistuksia vähän niin kuin tämän, mitä nyt olikaan, ja sitten kun oli vielä nämä hallway passit, niin kyllä mä joskus kelasin silleen, niin ja sitten kun vielä tohon yhdistää sen, että siellä oli siis tämä The Bell, tunnit loppuu ja alkaa sen summerin mukaan, ja sitten se on tosi tarkkaa, ja tuli semmoinen fiilis, että onks mä tullut johonkin vankilaan. Siinä oli vähän totuttelemista, mutta tuossa kai jälleen kerran, niin koulujen välilläkin on eroa, että noissa kummassakin lukiossa, missä itse oli, niin joka aamu se alkoi aina sillä, että jengi nousee ylös ja I pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the republic for which it stands, one nation under God indivisible with liberty and justice for all. Aika hyvin muistat siellä. Ja, siis totta kai. Mä kyllä joka siis, päivä. Joka päivä. Ja siis mä en kyllä mä en kyllä koskaan laittanut kättä sydämen kohdalla ja mun muistaakseni mä en itse. Mä olin vähän silleen kapinallinen, että mä päätin, että mähän en sano tätä ääneen. Mä en tämmöisen aivopesuun lähde. Joo. Mutta se oli semmoinen jännä, jossain vaiheessa kelassa, että tämä tuntuu erilaiselta. Ja sitten kun alkoi miettiä, niin että tämä on niin erilaista kuin Suomessa. Mä vähän palaan tuohon niin kouluun, että mitä sieltä odotettiin. Japanihan nyt on vähän silleen, että vaikka sen kielen oppisi ja puhuisi, niin se kirjoittaminen ja lukeminen on taas siis ihan eri asia, niin multahan ei odotettu yhtään mitään, että mä tekisin edes mitään niin kuin kursseja sieltä normaalia. Alussa ensimmäiset 4 kuukautta oikeastaan mulla oli jotain tunteja, mulla oli just niin kuin matematiikan tunnit, englannin tunnit ja kirjanpidon tunnit. Me opiskeltiin kirjanpitoa lukiossa. Ja joku muu tunti oli sitten semmoista, sit oli niinku liikunnat ja tämän tyyppistä oli yhdessä, mutta sitten kun niillä oli mitä tahansa muut semmoista, mistä tarvittiin enemmän niinku joku historian tunti tai japanin kielen tunti, niin mulla oli yksityistunteja sitten noiden opettajien kanssa, niinku ihan japanin kielen yksityistunteja. Niin, ei tietenkään hirveästi odotettu mitään, että mä saisin aikaiseksi siellä sen niinku, noin niinku koulun edistämisen kannalta sen vuoden aikana muuta kuin, että oppii sen kielen. Et oli silleen niinku helppo, että helppo olla. Joo. Mitäs sitten semmoiset yksittäiset koomiset tilanteet, mitä sen vuoden aikana on tapahtunut? Jotain semmoisia mieleenpainuvia hetkiä, mitä on jäänyt naureskelemaan jälkeenpäin? Mulla on yksi semmoinen, että haasteltiin johonkin radioon silleen kauhean aika usein niin kuin haastattelin just lehtiin ja radioihin, olin mä jossain niin kuin paikallis-TV:ssäkin esiintymässä ja näin poispäin. Ja sitten mä muistan
se oli vielä, olisikohan jossain puolessa välissä sitä vuotta, että ei sille, niin kuin, vähän osas jo silleen puhua, mutta aika huonosti. Ja sitten ne kysyi sitten, siellä on niin kuin, että kysyttiin, että minkä ikäinen sä oot. Mä kuulin väärin tai jotenkin oletin väärin, niin mä vastasin sitten oman pituuteni siihen. Piti sanoa 17, niin sitten sanoinkin yhtäkkiä, että 175 tai tämän tyyppistä. Se oli semmoinen hauska. Sitten se hetki, että sit, ei kun siis niin kuin ikä. Sitten mä sanoin, että okei, okay, joo, sitten sano oikein. Tuommoinen. Joo. Vitsi, nyt tähän tarvittaisiin sitä kuuluisaa päiväkirjaa, koska siellä on varmaan kaikki kommellukset kirjoitettuna. Mutta mä muistan siis jotain tällaisia just mitä, no aika paljon liittyy just tällaisiin, että miten niinku ihmisille pitää puhua ja mitä sääntöjä on, mistä ei vaan tiennyt. Ja sitten just tätä niinku suutelemista, mikä oli vaan niin outoa mulle ja tollaisia. Mutta vitsi, kun siis niitä on ihan hirveä määrä, mutta ei jotenkin nyt tule. Joo, se on niin pieni hauskoa, että aina kaiken liikunnan tunneilla, niin kun pelattiin jotain koripalloa tai muuta, niin se oli aina kaikista suurin hupis, kun mä rupean huutamaan ja kiroilemaan suomeksi siellä, kun asiat ei mene niin kuin mä olisin halunnut siellä. Se oli niin kuin ihan pelkällä huumorilla ja sama oli sitten siellä, kävin katsoa niitä koulukavereiden jääkiekko matseja, niin mä huudan siellä suomeksi. Ja siellä, huutelin sille suomalaiselle tuomarillekin, mikä siellä oli yhden kerran käymässä, niin sillekin suomeksi. Että ihmetteli vähän sen, kun se ei tiennyt, että sieltä tulee, että on niin kuin suomalainen opiskelija niin katsomassa, että suomalainen Sapporossa tullut se suomalainen erotuomari ja sitten yhtäkkiä kuuluu vaan, että puusilmä. se oli hauska tilanne kanssa. Joo, on saattanut tuomari vähän ihmetellä, että jos kelaa, että katsoo nopeasti yleisöä, että täällä on vain japanilaisia paikalla. Joo, muistan yhden semmoisen hetken, mikä on itse jäänyt mieleen. Tämä oli silleen aika just loppuvuodesta jotkut bileet ja sitten siellä oli yksi kundi joka just kysyi silleen, että tämä mä en nyt enää muista tarkemmin, että miten se keskustelu eteni tai miten tuli tähän pisteeseen, mutta joka tapauksessa se ei suostunut uskoa, että mä oon vaihtari. Se oli jotenkin sanoi vaan, että hän nyt saa jotain bullshittia. Ja sit se usko sen jälkeen, kun mä näytin ton siis henkkarit, ID. Mutta jotenkin sen otti, että okei, että nyt ilmeisesti tämä oma englannin kielen taso on tarpeeksi hyvällä tasolla, että jos pystyy paikallisiakin huijaamaan jo näin hyvin. Joo. Onko siellä kauhean kovan aksentti tai tämmöinen? Itärannikolla. Musta tuntuu, että se on ehkä, jos miettii noista jenkkiaksenteista, niin se on suhteellisen neutraali. Joo. Kyllä sitä tuli silloin vertailtua just silloin takaisin tullessa, sitten taas kun oli koneessa, tai sen muistaa, että sitä itse jotenkin vähän kuunteli, että miten nämä muut puhuu englantia tai jotain juttuja. Se oli itse asiassa ihan hauska, koska meidän koneessa silloin paluumatkalla, niin se oli yksi kundi. Se ei siis suostunut puhua suomea. Se ei vaan, mä en tiedä mikä siinä oli, mutta se ei vaan suostunut puhua suomea. Se ei ehkä olisi halunnut mennä takaisin suomea. Se ei halunnut irtautua siinä. Mutta toisaalta siis mä ymmärrän sen, koska kyllä mulla oli se kanssa, että sitten Suomeen paluun jälkeen. Tämä oli ehkä noin 2 viikon ajan, että jos oli kaveriporukalla jossain viettämässä iltaa ja jos siinä nyt oli sitten ottanut vähän olutta tai näin, niin sitten jos oli tarpeeksi monta olutta ottanut, niin sitten sen jälkeen mä en puhunut suomea. Sitten mä puhuin vain englantia ja mä en ole ihan varma, että mistä siinä oli kysymys. Mutta jotenkin tuntui, että se kieli sitten kuitenkin jäi sitten jollain tavalla päälle. Mulla tuli vähän sellainen huijattu olo. Tämä ei ollut itse asiassa niin kuin vaihtarivuoden aikana, vaan sitten kun mä menin ekaa kertaa käymään Ranskassa, koska siis Quebecin ranska ja Ranskan ranska kuulostaa todella erilaisilta. Se on vähän niin kuin, että puhuisi jotain niin kuin Turun murretta silleen tosi vahvaa ja sitten niin kuin helsinkiläisittäin. Ja sitten ne käyttää sellaisia tosi niin kuin vanhoja sanontoja esimerkiksi. Niin sitten
kun sä äännät kebekiksi jonkun sanan, niin sun pitää ääntää se silleen niin kuin tosi leveästi ja se on vähän vaikeaa. Tai niin kuin, että kun sä sanoit sitä, että kun se ranskan, just, että ranska vaikuttaa niin vaikealta, niin varmaan yksi osuus siitä on se ääntäminen. Niin vitsi, mulla meni kauan, että mä opin just sen niin kuin tosi leveän ja tosi hankalan ääntämisen. Ja sitten kun mä menin ranskaan, niin eihän ne väännä sitä niin vaikeaksi. Siis musta tuntuu, että mä olisin oppinut niin kuin tosi paljon nopeammin ja tosi paljon enemmän, jos olisi vaan mennyt sinne ranskaan. Mutta totta kai siis mä oon niin onnellinen, että tuli mentyä, koska en mä tiedä, olisiko mä muuten ikinä eksynyt Quebec Cityin elämässäni ja sitten voisin missannut tällaisen uskomattoman kokemuksen. Onko sul Quebecin aksentti vielä, jos sä puhut ranskaa? Siis on. Mulla on aika paljon ranskalaisia kavereita nykyään ja sitten mulla on niitä mun Quebecin ystäviä myöskin ja se perhe siellä. Ja ne nauraa mulle, tai niinku, ne aina sanoo, että sulla on niin outo aksentti, kun sä puhut ranskaa, kun sulla on tavallaan se, että susta huomaa, että sä et ole natiivi ja sitten sä käytät jotain niinku ihan tosi tosi vanhoja sanontoja, koska se oli, miten puhuttiin niinku Quebecissä. Ja sitten, että mulla on sellainen tosi outo aksentti, että ei ole oikeastaan kuullut tuollaista Suomi-Kanada-Ranska-komboa ennen, niin se on tosi hauska. Mutta mut siitä ei ole päässyt jotenkin eroon mitenkään. No. Enemmän tuli ehkä tuolla niinku kielen muun kanssa. Sitten tuli niinku, täällä Suomessa tulee ehkä enemmän hauskoja tilanteita sit sen kanssa, kun tulee näkee, että mä koitan aina pitää omaa japanin kieltäni yllä sillä tavalla, että mä niinku käyn ahdistelemassa noita japanilaisia turisteja, kun ne näkee siellä. Että ne... That sounds bad. Jep. Niin ei, ei siis näyttää, että on eksyneitä tai muuta, niin käy sitten kysymään, että tarvitteko te apua. Ja sitten sieltä tulee aika usein todella hämmentyneitä ilmeitä ja vastauksia, kun tuleekin yhtäkkiä japania. Siis länkkäri, joka puhuu japania ja hyvin usein ne hämmentyy niin paljon, että ne edelleen vastaa englanniksi takaisin, vaikka niille puhuisi sitten japania. Mutta tuollaisia hauskoja tulee. Aikäänne. Yksi, mikä tuli mieleen vielä noista erotuomarille kiroiluista, niin tämä oli kans, tämän muistaa Jenkeistä, että vaihtareiden keskuudessa kyllä vaihdettiin kaikki mahdolliset kirosanat. Joo. Ja siis mä en enää muista, että mikä se oli se asia, minkä mä opin espanjaksi, mutta jollain tavalla se liittyi niin kuin jonkun mutsiin ja hevosen sukupuolielimiin ja jotain muuta. Ja sit kun joku sai opetettua mulle sen, niin sit ne kyllä nauroi aika kovaa. Ja kyllä toi oli se, mitä vaihtarit keskenään tosi paljon. Et silloin, jos nähtiin niin kuin niillä AFSin leireillä, mutta myös sen lisäksi kyllä sen muistaa, että se oli Jenkeistäkin sit hauskaa, että ei sano tämä asia suomeksi tai jotain muuta. Mutta, siinä on yksi mutta, koska mulla on joku semmoinen hämärä muistikuva, missä mä oon jossain tilanteessa, ja tämä on varmaan ollut vielä vuoden alkuvaihetta, koska ylipäänsä on tullut sitten, että näin on tapahtunut, että alkoi jotenkin manaamaan tai kiroilemaan suomeksi tai joku semmoinen juttu. Ja sitten se muistaa, että siinä oli joitain tyyppejä, jotka oli silleen, että hei, niin kuin, että toi ei ole reilua. Että nyt sä puhut jotain, mitä me ei ymmärretä. Että that's not cool. No. Ja Sitten sitä itse ajattelin, että jos mä nyt täällä vaan, tai se tuntui oudolta, koska en mä puhunut kenellekään, mutta vaan niin kuin se, että siinä porukassa sanoi jotain, mitä muut ei ymmärrä, niin mä en tiedä, että kokiko sitten siinä se tai ne tyypit jotenkin sen niin, että nyt ikään kuin niiden kustannuksella joku sitten, tai että joku pitää hauskaa niiden kustannuksella tai joku tämmöinen, mutta tuo on tosi semmoinen hämärä juttu, mikä tuli vaan mieleen. Okei. Okay. Mullakin tuli kyllä paljon, että just nimenomaan pyydettiin sitä, että puhu suomea, kun se kuulostaa niin oudolta niin kuin monien niin kuin ulkomaalaisten korva, kun se tosi erilainen kieli kaiken kaikkiaan. Niin, monesti pyydettiin, että miten tämä sanotaan tai just ennenkin se urheilutilanteessa se kiroilu ja kaikki muu oli niin hauskaa. Ei ihan tollaista ei kyllä tullut, että toi ei ole reilu. Joo, ja siis tämä on saattanut tapahtua vaan kerran ja siis mulla on tosi hämärä muistikuva tästä, mutta vaan jostain tuli mieleen. Se on sinänsä jännä, että jos just tässä vielä juttelisi joku 5 tai 6 tuntia, niin että mitä kaikkea sitten alkaisi palautua, koska mä veikkaan, että vaikka just sen vuoden tai sen vähtärivuoden jälkeen olikin oltu just silleen AFSn kautta aktiivinen tässä vaihtaritoiminnassa,
mikä ehkä johti siihen, että sitten kun niitä tarinoita kertoi vähän enemmän, niin osa niistä saattoi sitten jäädä enemmän mieleen. Mutta siitä huolimatta, kun siitäkin on jo aikaa, kun on viimeksi ollut jotain leiriä vetämässä tai muuta, niin sä siihen tietää, että mitä kaikkea. Katsotaan sitten, kun pistetään nauhoitus pois ja tässä vähän aikaa höpistään kaikista niistä asioista, mitä ei kameralle kertoa. Kyllä tässä niin kuin koko ajan tulee enemmän semmoisia niin kuin jotain, mitä enemmän niin kuin koittaa kaivaa muistista asioita, niin muistaa koko ajan pikkusen enemmän semmoisia jotain yksittäisiä tilanteita tai jotain muuta, tai sitten ihan yhtäkkiä niin kuin jotain ihmisten kasvoja tai muuta, että ai niin sekin oli ja tällaisia tapahtui. Tuosta tuli, sanokaa, että onko teillä samaa, tai voitteko samastua yhtään, mutta joo, tämä tuntuu mun mielestä ihan sikajännältä, että olisikohan tämä ollut siellä molemmissa kouluissa, ja siis nämä oli tosiaan niin kuin 1500 oppilaan kouluja, niin tuli joistain oppilaista fiilis silleen, että hetkinen, että tämä on nyt jonkun Suomessa olevan tyypin kaksoisolento, että näyttää samalta ja jotenkin mimiikkakin on jotenkin tosi samanlaista, ja sitten vaan niin kuin miettiä, että niin kuin nämä muistuttaa tosi paljon toisiaan. Ei, you're alone. Japanilaisten kanssa, ainakaan ulkonäön kanssa tullut kauheasti samalla. mutta oli sellaisia tiettyjä persoonia ehkä. Sellaisia tietyn tyyppisiä, niin kuin, jos tosi karkoidusti ajattelee jotain ihmistä, että minkälainen niin kuin ihminen se on, niin kyllä niistä tuli silleen, että toi on kyllä ihan samanlainen kuin se yksi tyyppi. Koska siinä jos se muistikuva, mikä itsellä on, että se ei liittynyt pelkästään ulkonäköön, vaan myös siihen, että mikä on. Tämä on muuten tosi outoa. Mä aloin nyt, mun tulee anglismeja normaaleja enempää, tai siis enemmän kuin tavallisesti podcasteja juontaessa. Alkoi miettiä manners, mutta siis tapa näin. Nyt sitten alkaa tulla samanlainen, että mitä silloin, siis se oli ihan hullua, kun ei pystynyt kommunikoimaan, kun ei osannut sitä kieltä. Niin sitten kommunikoi koko ajan käsillään ja oli koko ajan hirveästi eleitä, niin huomaa, että sekin tulee. Ja toi on itse asiassa siis ihan mitä jenkit musta tuntuu, että ne tekee muutenkin. Että siis ja se oli itse asiassa jännä, siis Suomen paluun jälkeen jossain vaiheessa huomasi sen, että jos sitten jossain tilanteessa jutteli englanniksi, niin tuntuu siltä, että aivot meni hetkellisesti vähän erilaiseen moodiin. Että ikään kuin, että ei niin, että persoona muuttuu kokonaan, mutta silleen, että nyt tulee joku semmoinen toinen moodi. Joo. Ja sitten taas kun puhuu suomeksi, niin sitten on jotenkin hillitympi ja rauhallisempi ja jotenkin vähän erilaista. Kyllä silleen niin kuin japania puheessa on vähän erityyppinen, että on vähän niin kuin eri niin kuin rytmi omassa ja reaktiot on erilaisia kuin mitä suomea puhuttaessa olisi tämän tyyppistä. Ilmeilee vähän eri tavalla kuin miten silleen niin kuin suomea puhuttaessa tekisi. Kyllä tuommoisia jo huomaa, että niin kuin löytyy, että tälleen niin kuin suomea, mä näin niin kuin tekisi, jos mä suomea puhuisin tai sitten toisinpäin, että näin mä en kyllä tee, kun mä puhun japania tai tällaista näin. Onko se niin jatkuva kumartelu ja päännyrittelee tämän tyyppinen, mitä sitten japanissa on, kun puhuu, että se on se, että, niin kuin, että sitä muista pitkään, että teki että niin kuin, että joo, aina kun niin kuin on niin kuin samaa mieltä ja kuuntelee, nyökyttelee päätä hirveästi. Se jäi pitkään. Huomaa, että välillä se taas palautuu vähän sen. Onko sulla Mari jotain? No sen mä tunnistan ehkä enemmän sit sun ton niin kuin samanlaisen tällaisen, että on tavallaan enemmän eleitä ja sitten enemmän myös niin kuin kasvot jotenkin, tai että kommunikoi enemmän silleen sanattomasti jotenkin. Ja se on kyllä jäänyt, mutta musta tuntuu, että se on myös tullut jo niiltä aikaisemmilta vuosilta, milloin on opiskellut niissä kansainvälisissä kouluissa, koska siellähän on sitten niinku ihan kaikki eri kulttuureita, niin jotenkin, että se on aina ollut vähän sellainen tapa. Joo. Tuossa tuli 2010 käytyy Jenkeissä moikkaamassa sitten joitain näitä vaihtarituttuja 5 vuoden Suomessa olla jälkeen, ja samoin tuli nähtyä sitten tätä jälkimmäisen host-perheen mutsia. Niin yksi mieleenpainuva juttu siltä reissulta oli se, että kun jutteli just yhden vanhan tutun kanssa, niin se sanoi, että nyt tämä on asia, mistä huomaa, että sä oot ollut pois Jenkeistä. Että kun sun kanssa juttelee, niin sä oot hiljaa sillä hetkellä, tai niin kuin sä oot hiljaa sen aikaa, kun sä kuuntelet. Että Jenkeissä se on niin, että, tai niin normaali, että ihmiset aina on sellainen, että se jatkuvasti tulee jotain sinne, mutta sitten kun Suomessa sitä ei ehkä tai no, musta tuntuu, että Suomessa ainakin tehdään vähemmän selvästi, niin
se oli vaan hauska kun sä sanoit jo, että muuten välttämättä ei huomaa silleen, niin kuin, että ei sun puheessa nyt mitään niin, kuin niin poikkeavaa, mutta tossa sä oot jotenkin muuttunut. Ai jaa, tosi jännä. Musta tuntuu, että mä teen tota aina, että mun on esimerkiksi nyt, kun mä en tiedä, miten nämä mikit toimii ja en ole hirveän kokenut tällainen podcast-vieras, niin mä yritän jotenkin vähän hillitä sitä, että mä en ole koko ajan silleen, joo. Mutta toi oli itse asiassa semmoinen, minkä itse joutui opettelemaan. Että kun alkoi tekemään podcastia, niin tuli kyllä luonnostaan se enemmän, kunnes sitten jossain vaiheessa se vaan jää pois, että kun on tehnyt tarpeeksi. Mä huomasin tässä alussa, että sanoin muutaman kerran, että hetkinen, että en mä voi koko ajan olla, niin kuin puhua siihen päälle ja sanoa joo ja näin poispäin. Ja tuli se self-aware siitä ja sitten tuli se ajatus tässä, että välttää sitä. Ja. No ei se nyt sinänsä kauheasti haittaa. Mutta taas korvaantui sillä päänyäkyttelyllä. No, kyllä. Mutta miten ootte siis käynyt moikkaamassa teidän host perheitä tai siis näitä vaihtarivuoden kavereita sitten näissä maissa. Joo. Mä oon Japanissa on käynyt niinku useamman kerran sen vaihtarivuoden, mutta mä oon vaan yhden kerran päässyt sinne pohjoiseen. Se oli niinku pari vuotta sen, olisiko se ollut puolitoista vuotta sen jälkeen, kun mä olin tullut takaisin. Aika nopea. Ja sitten mä kävin siellä. Muuten en ole valitettavasti päässyt. Nyt oli tarkoitus tänä vuonna mennä. Olin niin kuin suunnitellut jo, että mä menen keväällä sinne käymään, mutta ja oltiin puhuttu just tuolle somen kautta, kun nyt juttelee muutaman niistä vanhoista lukiokavereista, niistä vaihtareajan lukiokavereiden kanssa, niin olin sanonut, että on tulossa, mutta en päässyt, mutta niiden muutaman kanssa kyllä niin kuin viestittelee silloin tällä. Mä olin silloin 2016, olisiko ollut, niin mä menin moikkaamaan niitä, mutta vitsi siis, lennot maksoi jotenkin tosi paljon ja oli tosi vaivalloista päästä Quebec Cityin. Siellä oli muutenkin, mä muistan, että siellä oli ihan kammottava tämä julkinen liikenne silloinkin, kun mä olin siellä, että se oli oikeasti tarpeellista, että joku ajaa sut jonnekin, jos sä oot menossa jonnekin, mutta siis joo, se oli niin jotenkin kallista ja pitkä reissu mennä sinne, että sitten se ei ole ollut mikään sellainen, että vaikka sinne haluaisi mennä vaikka kuinka paljon, niin se ei ole mikään sellainen super easy, että siihen pitää varata aika paljon aikaa ja sitten resursseja. Mutta mä oon miettinyt sitä, että mä tosi mielellään vaikka jossain vaiheessa asuisin uudestaan Quebecissä, mä voisin tosi mielellään muuttaa Montrealiin, se oli ihan törkeän makea paikka, niin mä en tiedä, onko sulla sellaista kanssa? Siis... Kyllä mä sinne, no ensinnäkin siis, mulla oli siis sama, että sinne on tosi vaikea päästä, piti sanoa, että se on niin kuin, tää lentää eikä Tokio ja sitten toinen lento ja sitten ottaa jotain bussia ja kaikkea muuta, että pääsee sitten sinne, missä oli, niin se on aika pitkä ja kallista. Mutta mä en kyllä Japanissa haluaisi asua, ainakaan silleen, että joutuu tekemään töitä siellä, mutta kyllä mä sitten niin kuin muuten voisin mennä sinne niin kuin asua, että niin kansana ja muuna on ainakin tuntunut aina, että ne on tosi niin kuin ystävällistä ja miellyttävää porukkaa, että siellä voisi niin kuin kyllä niin kuin olla pidempää aikaa taas uudelleen. Jep, ja se on kyllä yksi ainutlaatuinen juttu tuossa vaihtarivuodessa, minkä on tajunnut tälleen jälkeenpäin, että koska kun sä meet silleen vaihtarivuoden aikana sinne, tai silloin 17-vuotiaana, kun sä oot vielä koulussa, niin sit sä saat oikeasti nauttia siitä kaikesta niin kuin ei-työstä tavallaan. Ja sitten, kun se myöhemmällä iällä meet esimerkiksi nyt, kun mä lähdin komennukselle, niin siinä on kuitenkin se työaspekti ja se sellainen niin kuin tavallaan vastuu, mikä sun pitää ottaa sun elämästä. Että se nautinto-osuus on tosi erilainen sitten niin kuin nyt vanhemmalla iällä. Että kyllä mä jotenkin suosittelisin hirveästi kaikille, että ottaisi sen, jos vaan siihen on mahdollisuus ja sellainen drive. Joo, ja etenkin tälleen niin kuin lukioikäisenä. Niin. Lähtee vaihto-oppilaaksi. On siis niin kuin yliopistossa ja muussa on varmaan vähän erilaista kuitenkin sit se lukiokokemus, koska ei ole silleen samalla tavalla. Ihan ehkä pääse pureutumaan siihen kulttuuriin ja muuhun sitten siellä. Niin ja sä et asu perheessä vaikka, joo, vaan että sä oot sitten niin kuin aika. Joo, kyllä mä veikkaan, että toi perheessä asuminen nimenomaan tekee siitä tosi erilaisen. Että siinä tulee ne plussat ja miinukset sitten just, että ei ole ihan niin välttämättä vapaa tekemään sitä, mitä huvittaa, mutta toisaalta että siihen kulttuuriin. Tai sitten se kulttuuri imasee ihan toisella tavalla sitten. Ja tuo yksi semmoinen vielä tuli mieleen tässä näin,
kuitenkaan pohtia, että mitkä on niitä asioita, mitä on jotenkin saanut sieltä vuodelta tai mitkä on sitten heijastunut tota pitkässä juoksussa, niin mulla tuli varsinkin siinä jälkimmäisessä host-perheessä käytyy tämän host-mutsin kanssa keskustelua politiikkaan liittyen. Ja tämä host-mutsi siis tykkäs tätä jutella politiikasta ja se oli siis, voisiko sanoa, tämmöinen hyvin perinteisen linjan republikaani, tämmöisestä uskonnollista oikeistoa. Mutta siitä, tämä tuntuu hassulta, jos mä sanon näin, että siitä huolimatta mukava ihminen, mutta se ehkä kuvastaa sitä, että mikä se oma jotenkin tämmöinen ennakkoluulo tai ennakkoasenne sitten saattoi olla, että jotenkin ajattelet, että mitä oli suomalaisessa mediassa lukenut sitten jenkkipolitiikasta, niin mun mielestä se avartui ihan toisella tavalla ja just vielä sitten jälkikäteen, koska mä muistan, että senkin vuoden aikana joistain asioista, että me oltiin selkeästi eri mieltä, mutta sitten se host, mutta se sanoi mulle, että no, että venaa 10 vuotta, tai että venaa kunnes sä saat sen oman niin kuin first paycheck ja katso sitten, että mikä sun suhtautuminen on asioihin, niin tässä huomaat niin itse asiassa, että joissain asioissa se oli oikeassa. Ja mä nyt sanoin, että mä nyt olisin tässä republikaaniksi muuttunut, mutta vaan se, että kokemus siitä, että jostain tietystä elämän kokemuksesta lähtöisin hahmottaa asioita vähän rajallisemmasta perspektiivistä. Tai jotenkin semmoinen, en mä tiedä voiko se sanoa, että ymmärrys siitä, että jos mä altistun uudelle informaatiolle ja uusille kokemuksille, niin mun mielipiteet saattaa muuttua. Joo, kyllä. Käykö tämä millään tavalla järkeä? Käy. No, ja mä muistan tosi hyvin kanssa tuonne, että mun host-äiti käytti tota ihan samaa, että Mari venaa 10 vuotta, niin sä ymmärrät, mistä mä puhun, ja sä ymmärrät, miksi mä käyttäydyn näin. Ja no me oltiin kyllä silloinkin jo aika samaa mieltä tietyistä asioista hänen kanssaan. Ja nämä liittyy ehkä enemmän just siihen sitten, kun mä valitin siitä, että onko sun pakko ajaa mut joka puolelle ja pitää musta näin hyvää huolta. Niin, ja itse asiassa mähän sanoin aikaisemmin, että nyt mä oon ymmärtänyt, että minkä takia hän teki sen, joten ehkä hän oli oikeassa. Mutta mä vaan, toi nosti mun verenpainetta, kun sä sanoit noi sanat, koska mä muistan, että se oli niin ärsyttävää, kun se sanoi sen silloin. Joo. En mä en muista silleen, että oliko se nyt just näillä sanoilla miten, mutta se sisältö kuitenkin oli semmoinen ja mun mielestä nimenomaan tämä first paycheck, siihen tämä Donna viittasi kyllä useampaakin kertaa, mutta myös ihan vaan se, että jotenkin se, että siinä tilanteessa edelleen oli eri mieltä ja sitten kun katsoo tälleen just 15 vuoden perspektiivillä, huomaa silleen, että jotkut asiat näyttää, tai joissain asioissa tuntuu, että on enemmän harmaan sävyjä ja enemmän nyansseja, niin sitten se on jollain tavalla jäänyt päälle, että edelleenkin, tai että tässä nykypäivässä ajattelee, että okei, no mitä sitten tästä 15 vuoden kuluttuu, että miten mä katsoisin itseäni sitten taas taaksepäin, niin sit jotenkin ajatus siitä, että suhtautuisi joihinkin asioihin jotenkin tosi jyrkällä ehdottomuudella, niin joo, se tuntuisi hurjalta. Niin, tai siinä on joku semmoinen, että tietty jotkut ehkä elämänarvot on saattanut, että ne on vahvistunut entisestään sitten, mutta jossain toisissa jutuissa niin tuntuu, että semmoinen jyrkky tai niin, vähemmän ehdottomuutta. Meillä host-perheessä ei puhuttu juurikaan politiikkaa, joka oli sinänsä aika outoa tälleen jälkeenpäin, kun mietin, koska mun host-isäni oli siis kunnallispoliitikko. Politiikka ei koskaan käyty sitten kotona läpi. Mutta onhan se kyllä silleen, että tuommoinen aika yleensä tuommoinen niin oma ympäristö tälleen Suomessa kotona ollessa, etenkin lukiokin mun, niin se voi olla aika homogeenista. Sitten kun sut yhtäkkiä laitetaan semmoiseen tilanteeseen, missä ei oikein tiedä, mikä siellä on, että se on ihan eri kulttuuri, eri maa, niin kyllä sitten siellä silleen niin kuin enemmän, tai mä luulen, että mä opin siellä aika paljon ajattelemaan asioita
silleen katsomaan aina myös niin kuin toisesta näkökulmasta sitä, että muiden ihmisten. Että olisi sitten sitä, että, niin kuin, että miksi ne on, niin kuin tekee tuolla tavalla tai miksi ne ajattelee tuolla tavalla. Tai että, mutta myös sitä, että miten ne ajattelee siitä, mitä mä teen, miten se vaikuttaa niihin muihin. Että kyllä sitä edelleen niin kuin käy aika paljon läpi koko ajan. Joo, ja sitten miten syvällisen kuvan siitä kulttuurista saa ja siitä maasta saa sen takia just nimenomaan, että sä oot siellä niin kun tosi integroituneena, koska sä käyt just sitä koulua sillä kielellä ja sä asut siinä perheessä. Että jos mä vertaan esimerkiksi, mä menin yliopistossa itse vaihtoon, se oli puolen vuoden vaihto Brysselissä ja silloin mä hengasin niiden vaihtareiden kanssa suurimmaksi osaksi. Ja se nyt oli sellaista niin kuin juhlimista käytännössä puoli vuotta, että en mä todellakaan niin kuin oppinut yhtä paljon siitä kulttuurista ja siitä maasta ja niistä toimintatavoista ja historiasta ja tälleen, kuin mitä mä opin silloin siellä tavallaan Quebecissä. Että kyllä se on niin kuin siinäkin mielessä ollut ihan loistava kokemus. Joo, kyllä just se, että silloin vaihtarivuoden aikana olisi ehkä saattanut useampaakin otteeseen niitä toivoa, että jos tässä nyt olisi vähän enemmän juhlimista ja hauskanpitoa. Ja just varsinkin ne tietyt storit sitten, mitä oli kuullut vaikka ennen vaihtoa lähtemistä joltain aikaisemmilta vaihtareilta tai sitten mitä kuulisit sen vuoden aikana, niin jotenkin miettii, että tämä nyt on niin semmoista lainausmerkeistä tavallista. Mutta ehkä sen voi just nähdä sieltä kannalta, että jos olisi jotain muuta kuin sitä tavallista, niin sit ei oppisi sitä kulttuuria samalla tavalla. On samaa mieltä. Vaikka toisaalta sitten taas Tämä on yksi asia, mikä välillä tuntuu, jos ihmiset kysyy multa, että minkälainen maa jenkit on, niin sitten mulla on semmoinen fiilis, että en mä osaa sanoa. Että mä oon ollut vain yhdessä paikassa ja se on niin valtavan kokoinen paikka, missä ihmiset saattaa ajatella tosi eri tavalla. Ja siis ei pelkästään liittyen siihen, että onko nyt vaikka republikaani vai demokraatti. Nyt eletään vuotta 2020 ja jenkkien pressan vaalit on just alla ja Suomessakin. Musta tuntuu, että aika moni on nähnyt sen tietynlaisen yhteiskunnan polarisaation, mikä sitten Jenkeissä on ollut. Mutta että ihan siinä, niin kuin, siitä niin kuin riippumattomia juttu ihan vaan se, että onko kaupungissa vai maaseudulla ja missä päin Jenkkilä. Että joskus musta tuntuu, että suomalaiset unohtaa, mutta ei ihan täysin hahmota sitä, että kuinka iso paikka – Jenkkilä oikeasti Joo. on. Niin, mä oon jotenkin tosi tarkka aina siitä, että mä en melkein ikinä puhu Kanadasta, koska mulla ei ole mitään hajua, mitä sen Quebecin ulkopuolella oikeasti sitten tapahtuu. Ja eikö osa quebeciläisistä siis haluaisi olla? Erottaa, niin. Joo, Kanadasta kyllä. Joo, se oli sellainen asia, mistä puhuttiin tosi paljon, että se kieli oli niin vahvasti, sitä yritettiin jotenkin niin kuin suojella ja sitten, että he halusivat, että heillä olisi jotenkin itsenäinen Quebec, mutta se on juuri tuosta syystä, että mä tiedän siitä Quebecistä ja siitäkin oikeasti, vaikka siellä oli vuoden, niin mä väitän, että mä tiedän siitä ihan tosi vähän edelleen, niin toi on ihan validi pointti, että ei voi puhua niin kuin koko Jenkkien puolesta tai koko Kanadan puolesta missään nimessä. Mikä fiilis sulla jäi parista japanilaisesta kulttuurista, että kuinka erilaista se on sitten eri paikoissa? No, se nyt ei kauhean niin kuin laaja, niin kuin suuri maa, vaikka siellä on paljon ihmisiä. Että kyllä se niin kuin, ei siellä nyt, mun käsityksen mukaan, kun pikkuveli taas oli sitten siellä etelämässä, mä kävin siellä myös sitten, olen käynyt siellä ja on Tokiossa ja Osakat ja Kioto ja tämän tyyppiset paikat käynyt, niin ei ihmiset ihan hirveästi muuttu. Että se niin kuin elämän rytmi saattaa olla isoissa kaupungeissa hektisempää kuin siellä kaupungissa, missä mä olin. Ja näin, mutta en kauheasti sille vaihtele siellä. Että jotain pieniä asioita saattaa olla, mutta ei mitään semmoista niin kuin erikoista. Samanlaisia on siellä etelässä ja pohjoisessa kuin mitä helsinkiläiset ja kuopiolaiset saattaa olla. Että ei sen enempää niin kuin muutosta siinä. Joo. Mut tulee yksi mieleen kysymys vielä tähän loppuun. Kohta voitaisiin pikkuhiljaa laittaa tätä pakettiin, mutta jos miettii nyt, että on joku nuori, joka tätä kuuntelee ja funtsii, että olisiko lähdössä vaihto-opiskelijaksi vai ei, ja tietty nämä vaihtarijärjestöt sitten, ne antaa tosi paljon informaatiota omalta osaltaan, mutta mitkä voisi olla semmoisia asioita, mitä,
vaihtariksi lähtemiseen liittyen olisi hyvä tietää, mutta semmoisia ikään kuin niitä asioita, mitä ei sanota ääneen tai mitä vaihtarijärjestöt ei kerro. No mä en muista kerroksi vaihtarijärjestöt tätä juttua, mutta mä oon miettinyt tätä tosi paljon, että jos mun nytte, että oisko mitään tilannetta, missä mä sanoisin jollekin nuorelle, että hei, että älä lähde vaihtoon, että toi ei ole järkevä idea, niin mä en tiedä, että pystyisikö mä ikinä sanoa kenellekään, että se ei olisi järkevä idea, koska mun näkökulmasta siitä, niin kun vaikka se olisi tosi vaikea vuosi, niin sä opit siitä ihan hirveästi. Mutta ehkä sellainen olisi hyvä miettiä, että mitkä ne sun syyt lähteä vaihtoon on, että mistä se tulee, tuleeko se niin kun sun sisältä vai tuleeko se siitä, että sun vanhemmat hirveästi painostaa tai että sun kaikki sisarukset on käynyt vaihdossa ja niillä oli mahtava vuosi. Koska jos se ei tule sulta itseltään, niin mä väitän, että sit kun tulee joku vaikea tilanne, niin sit sä reagoit siihen silleen, että miksi mut laitettiin tähän tilanteeseen ja sä tavallaan niin kuin helpommin uhriudut siinä, kun sitten taas jos sä oot itse halunnut mennä siihen, niin sä osaat ehkä nopeammin sit selviytyä siitä siinä mielessä, että sä mietit, että okei, tää oli nyt yksi kokemus, että sellainen niin kuin pohtiminen voisi olla paikallaan. Joo. Mä sanoisin, että siellä tulee tylsää myös. Että siellä tulee niinku tylsiä aikaa, se, että mitään ei tapahdu ja elämä on ihan samalla. Se ei ole semmoista, että koko ajan tulee uusi. Että sulla on se tietty kuheruskuukausi siinä alussa aina, että milloin niinku kaikki on, jotenkin tuntuu uudelta ja tämän tyyppistä. Mutta sitten siellä tulee jossain vaiheessa, varmaan puolivälissä tulee semmoinen olo, että niinku tämä voi olla tylsääkin välillä. Että niinku, et on niitä päiviä, kun ei oikein tee mitään ja viikonloppuja, että ei saa välttämättä niin kuin pääse tekemään juuri mitään, että on vaan vaikka kotona ja tämän tyyppistä. Että ei se, niin kuin, se on niin kuin tavallista arkea, mitä siellä tehdään, tai miten aikaa vietetään ja eletään. Joo, kyllä voisin allekirjoittaa noin molemmat jutut kanssa sitä. Mielestäni semmoinen ehkä kysymys tähän loppuun, tai voisi tuntua, että tämä aina tätä voi käyttää semmoisena tietynlaisena verrokkina, että onko valmis seisomaan sanojensa takana, mutta että jos teillä jossain vaiheessa itsellä olisi muksuja, niin olisitteko te lähettämässä niitä vaihtariksi? Joo. Joo. Ihan kyllä. Siis ei tarvitse miettiä. Ei tarvitse miettiä, että en tietenkään pakottaisi, mutta kyllä mä... Ei tulisi bambukepistä. Ei tulisi. Kyllä mä lähtisin silleen niin kuin pikkuhiljaa istuttaa sitä ajatusta silleen niin kuin nuoresta asti. Sitten kun sä lähdet vaihto-oppilaaksi, pitää kuunnella tämä podcast, niin sitten se osaa miettiä, että tuliko se nyt faijalta vai tuliko se musta itsestä. Joo. Ei, kyllä mä sanoin, että se on ehdottomasti yksi parhaita kokemuksia ja ratkaisuja, mitä on itse tehnyt, että on lähtenyt sinne. En kadu hetkeäkään sitä. Joo, ihan samaa mieltä. Kyllä mä rohkaisisin kaikkia, jotka vaan niin kuin itse kokee, että voisi olla magia juttu, niin lähtemään. Ja sitten, että jos on sellainen mahdollisuus, me ei ehkä sitä olla hirveästi puhuttu tässä, että sehän on aika kallis juttu, että se ei ole todellakaan tietenkään niin kuin kaikille edes mahdollista lähteä. Plus siihenhän on se hakuprosessi, että kaikki ei edes pääse. Mutta niin kuin ideatasolla, niin sieltähän voi lähteä vaikka mitä tahansa voi tapahtua, se voit joutua lähteä sieltä pois ja kohdata vaikka mitä kamaluuksia, mutta sitten ne on sellaisia kokemuksia, mitä sitten ainutlaatuisesti saa sen vaihtarivuoden aikana kokea. Joo, kyllä. Sama voisin itsekin sanoa, että jos vaan on mahdollisuus ja ei ole semmoista, että se ikään kuin ulkoa päin pakotettaisiin, niin kyllä mäkin ehdottomasti rohkaisin sen kaikkea. Sitten voi jotkut kuulijat miettiä, että onko tämä joku semmoinen kultti, että sitten kun tähän lähtee mukaan, niin sit ne lapsetkin aivopestää ja sitten se jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Mutta joo, mutta hei, Maria Risto, oikein paljon kiitoksia teille molemmille vierailusta ja kiitoksia kaikille katselijoille ja kuuntelijoille. Ja jos on mitään ajatuksia nyt vaihtarivuoteen liittyen, niin pistäkää YouTubessa kommentteja. Ja jos teillä on jotain kysymyksiä, mitä tähän vaihtarivuoteen liittyy, niin laittakaa niitä kanssa. Tässä saattaa hyvinkin olla jossain vaiheessa osa 2 tulossa, missä sitten tarkemmin vastattaisiin näihin kysymyksiin. Mutta näillä sanoilla, jos tykkäsitte videosta, piditte sitä mielenkiintoisena, niin pistäkää peukkuun. Ja jos haluatte lisää videoita katsoa jatkossa, niin ottakaahan kanavatilaukseen. Ja me nähdään ensi jaksossa.